erinomaisen hyvää torstai-iltapäivää ja tervetuloa Neloselle seuraamaan Jääkiekon SM-liigaa ja välierien ratkaisevaa 7. ottelua Espooseen. Blues Jokerit on tänään homman nimi ja joka tapauksessa tänään tehdään suomalaista jääkiekkohistoriaa. Nimittäin jos Blues voittaa, on se uusi mitalijoukkue SM-liigassa. Ja jos puolestaan Jokerit voittaa, on se ensimmäistä kertaa, kun ottelusarjaa 3-1 voitoin johtanut joukkue päästää toisen tasoihin, mutta voittaa kuitenkin tämän 7. ottelun. Tänä iltana studiovalot kanssani jakavat kovaluokan kiekkomiehet, ex-NHL-kiekkoilijat, ex-mestarit vähän sieltä sun täältä, Lahdesta ja Turusta. Tuomas Grönman, Marko Jantunen, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kiitos. Niin, 7. peli ja meikäläinenkin alkaa olla tässä aika innoissaan, niin kuin kuvasta näkyy, niin mitä sanotte? Tämä on aika erityinen paikka varmasti myöskin pelaajille, Järna. Kyllä. Tätä sanotaan aina, että tämä on pelaajien herkku, mutta eihän tätä moni pelaaja pääse maistamaan, että moni sarja ei mene 7 peliä. Ja ennen vanhaa, kun pelattiin paras 5 sarjaa, eli kyllä tämä on ainutlaatuinen tilaisuus. Tämä on hieno mahdollisuus tänään pelaajille. Et katsotaan, että kumpi leiri klaaraa tämän paremmin tänään. Ootko Osku yhtä innoissasi? No kyllä mä oon, ja mullahan kokemusta sekä voitoista että tappiosta tämmöisissä ratkaisuotteluissa. Että 5. ottelu 95, mikä oli jotkut sanoi jopa legendaarinen finaalisarja Jokereita vastaan, niin me tultiin takaa ja voitettiin. Ja toinen peli taas on Tepsin paidassa, niin hävittiin 7. peli HPK:ta vastaan. Ja siinä on ihan hurja ero siinä, että mikä olo oli ennen peliä. Että silloin kun me tultiin takaa, päästiin tasoihin ennen viimeistä peliä, oli niin rauhallinen levollinen olo, jotenkin tiesi, että me voitetaan. Ja vastaavasti häviöpelissä, kun toinen oli HPK tullut rinnalle, niin oli niin epävarma olo ennen 7. peliä. Ja meidän peli oli kyllä sen näköistäkin. Tuo HPK-TPS-sarja on yksi niistä kolmesta sarjasta, jossa voittaja on tullut 1-3 tappioon asemasta sitten voittoon saakka muun muassa sinä vuonna. Ja tänään siihen on mahdollisuus Bluesilla ja mahdollisuus myöskin mitalikantaa. Se on aika iso paikka espoolaisille, mutta Järna, mitä uskot, kummalla on henkinen etulyöntiasema, jos ajatellaan nyt tätä 7. ottelua? Onko tässä Bluesilla jotain etua? En mä pelaajana näkisi. Tietenkin toi pieni pelko tuolla voi olla Jokerille, että tämä menetetään tämä 3-1 johtoasema. Saattaa olla siellä. Sitten taas se riippuu, miten pelaajat ajattelee ja miten joukkue ajattelee, miten he pystyvät käsittelemään tämän tilanteen. Et tärkein on nyt, että varmaan jokainen pelaaja henkilökohtaisesti, miten ne on tämän päivän käsitellyt ja säästänyt energiansa ja miten ne saa purettua sen oman parhaan itsensä tähän joukkueen eteen. Ja sitten tietenkin, että miten se oma viisikko pystyy tämän niin kuin käsittelemään sitä kautta joukkueen. Katsotaan miehet tässä vaiheessa, että miten tähän tilanteeseen otteluvoitot 3-3 on tultu, eli aiemmat ratkaisut tästä sarjasta. Ja aloitetaan tuolta ensimmäisestä ottelusta. Tässä sarjassa oli Espoon ottelu ja se voitti vieraassa Jokerit. No joo, Blues oli liian varovainen tässä ensimmäisessä ottelussa ja sitten Purula peittosi selvästi haparevan Brygleriä. Tämä maali ei ollut Bryglerin, mutta 2 varsinaisella pelaajalla oli. Ja toinen ottelu oli sitten taas, että Öhmanin paluu oli yksi ratkaiseva, että hän teki loistava oivalluksen, millä päästiin sitten jatkoerään, jonka tässä sitten kun kuvissa nähdään, niin Lehtonen ratkaisi loppujen lopuksi. Kyllä, ja sitten kolmanteen otteluun ja jälleen otettiin vieras voitto. Joo, tämä oli tasainen vääntö. Molemmilla oli omat etsikkoaikaiset tässä ottelussa. Sitten tämä mentiin jatkoajalle ja kiteytyi Vilmin hyvään yksilösuoritukseen. Röyhkeen nousu maalille ja Punner sieltä ja Brygrenillä oli vähän maillakin tuossa kadoksessa. 4. ottelu sitten Jokereiden. Ehkä paras ottelu tässä sarjassa ja tämä muistetaan, Brücklerille meni muutama helppo maali tässä ottelussa. Ja sitten 5. matsiin, eli eiliseen. Joo, ja tämä peli ratkesi kyllä jo ennen peliä. Ei tietysti eiliseen vielä. Ratkesi ennen peliä Plussin pelaajien kypärän alla, että totaalinen peli-ilme muutos surkeen pelin jälkeen yhdessä yössä ja ihan loistava taisteleva ilme ruumillistuma Oskar Osala siinä näyttää, että miten hassutetaan läpi josta maalivahti. Joo, ja korjataan sen verran, että toki tuo ei ollut se eilinen, vaan tässä tulee eilinen ratkaisu. Joo, tämä oli vähän, Plus oli ehkä hieman alakynnessä, Brygleri antoi heille mahdollisuuden. Et tässä oli taas hieno yksilösuoritus, niin kuin nämä yleensä ratkee. Hyvä pyörähdys sieltä maalille. Siinä oli pikkusen ylipelaamista Jokeripakeilla ja hieno punnerus maalille ja hieno maali. Tämän takia ollaan täällä. Kyllä, tänään aukeaa toiselle joukkueelle niin sanotusti kiekko taivas ja toinen on sitten matkalla kiekko helvettiin, jos näin voi sanoa. Aika raskaasti, mutta mielestäni niin voi kuitenkin sellaistakin termiä käyttää, koska tämä on... Katsomaan, minkälaiset kokoonpanot tänään on jäälle saatu. Ja aloitetaan vieras joukkueen Jokereista.
Maalilla jatkaa Joni Puurula, mutta ensimmäinen pommi tulee ja pelata lopuun asti. Matt Hasi oli ilmoitettu ykkösen keskelle, mutta siellä on Tommi Santala lopulta, kun puolustaa. Jokeri kakkosessa keskellä Clark Wilma laidoillaan, Jani Rita, Toni Virta, mutta puolustajiksi nousee sitten Mikko Kuparinen, Marko Tuulola. Eilen he pelasivat kolmosen takana. Ja Jokerien kolmosessa Kim Hirsovits jälleen keskellä, Petri Vaaris, Kalle Kerman laidoillaan ja Robert Kantor ja Mikko Kaltela pudotetaan nyt tuonne kolmosen taakse. Ja nelosessa Jyrki Louhi keskellä, Tobias Salmelainen, Arto Koivisto laidoillaan, Samuli Jalkanen 13 hyökkääjä, Sami Helenius 7. puolustaja ja Joonas Hallikainen joukkueen kakkosmaalivahtina. 7. peli, mitä mietteitä sitten illan kotijoukkue Espoo Blues. Maalilla jatkaa Bernd Brückler ja ykkönen täysin samassa muodossa Ville Viitaluoma keskellä, Oskar Osala, Mikko Lehtonen laidoilla, Arto Laatikainen, Mikael Kurki puolustuksessa. Kakkoseen tulee muutos, Benin siirtyy keskelle, Jaakko Ulbeck nousee Raja Kellerin kanssa laidalle, Ismo Kuoppala, Rami Alanko puolustaa. Ja Bluesin kolmosessa Tomi Sallinen jatkaa keskellä. Erkki Rajamäki siirtyy nyt vasempaan laittaan ja Pasi Tuominen, joka ei ollut kokoonpanossa, tulee mukaan leikkiin. Santeri Heiskanen, Juha Gustafsson pakkiparina. Ja Bluesin neloseen nousee Tero Kosa keskelle, Joni Töykkälä, Toni Kähkönen laidoilla, Ville Lajunen 7. puolustaja ja Patrick Luster 13. hyökkääjä, Mikko Koskinen 3 metrin Koskinen joukkueen toisena maalivahtina. Ja jatkoerämistä myöskin selostamossa Joni Puurula, 25-vuotias maalivahti, jatkaa jokerimaalilla. Näiden pudotuspelien torjuntaprosentti 91,8, 417 laukausta, 34 maalia. Paljon vartijana näistä maalivahdeista on riittävästi puhuttu Bernd Brückler, itävaltalaismies 26 vuotta. Blues maalilla. Häneen on luotettu ja häneen luotetaan viimeiseen asti. Pudotuspelien torjuntaprosentti 93,3. Illan tuomari tänään Sami Partanen, Jyri Rönn. Sami Partanen täyttää huomenna 33 vuotta ja Jyri Rönn tänään 37 vuotta, joten merkkipäiviä on näillä miehillä tulossa. Ja Jokerin päävalmentaja Doug Shedden oli erittäin luottavainen ennen tämän illan taistelua ja heittää siellä vielä tervehdykset kentälle päin. Nyt mennään, kuten myöskin 41-vuotias Savonlinnasta uralle lähtenyt Petri Matikainen. Valmentajat olivat osku erittäin levollisia ennen ottelua. Joo, että ne on käynyt teatterikorkeakoulun tai osaa hyvin peitellä, mutta kyllä aivan varmasti on hermostuneita ja Matikainen ehkä hyvällä tavalla ottaa mahdollisuutta. He osaa aika paljon nyt jo, mutta Zedden jo tietysti, tässä on kaikki organisaatio, jos mestareiden liiga tulee, niin pitäisi ehdottomasti voittaa, että Jokerit pääsisi mukaan ja tässä on paljon kaikenlaista Jokereilla, että ei varmasti hermostuttaa Zeddenia. Sitten pojat mennään. Leino toimittaa kiekkoa saman tien maalin eteen. Keller ottaa omalla alueella kiekkoon ja saman tien hyökkäykseen polkee myöskin. Jaakko Ulbeck mukaan, Purla torjuu patjalla. Ja Leino tulee keskialueelle. Mikä on Tommi Santalan pelikunto? Mies ilmoitettiin, että ei ole alun perin tänään kokoonpanossa, mutta niin vain kanadalainen pelityyli. Ja pelataan viimeiseen asti täysillä, tuottaa sen, että Santala loppujen lopuksi liukkuu alkulämmittelyä ja tulee kokoonpanoon. Ja sitten tulee ottelun ensimmäinen rangaistus. Se tulee Espoo Bluesille. Laatikainen istuu boksissa vielä minuutti 33 sekuntia, niin hän ainakin toivoo, koska istunto loppuu lyhyempään, niin olisi Jokerit tästä tällä avausmaaliin. Mutta ainakaan toistaiseksi Jokereiden ylivoima ei ole esittänyt mitään. Nyt tulee Tommi Santala, heittää Stapletonille laitaan ja Stapleton heittää luukulle. Siinä liukkuu Jokerin puolustuksesta miehiä. Jani Rita tulee sinne taustoilta, mutta ei saa kiekkoa maali edessä maaliin. Ja Blues alivoima tökkää kiekon keskialueelle. Kauppinen. Rita pistää kiekon suoraan laitaan ja se ei tule koskaan alueelle. Jokerilla pieniä vaikeuksia tuoda edes kiekkoa sisään. Sitten Rita tulee laidasta uuteen yritykseen. Osala ahdistaa, niin ahdistaa myöskin Kuoppala ja kova pommi vetää. Rami Alanko mittaa Ritaa niin, että tuntuu. Kiekko pysyy Jokereilla. Leino viivaan. Siellä on Stapleton. Stapleton virittää vetoa, mutta vetää vale laukauksen. Sitten Leino maskia on maali edessä, mutta Alankoonen osuu tuo kiekko. Ja Blues selvittää. Loistava vaihto Rami Alankolta. Se on siis todella kova taklaus. Hän on niin kuin oikeastaan ainut puolustaja Gustafssonin lisäksi, että kun pystyy todella kova fyysisen pelin tuolla Espoolla. Ja se on tärkeä, että Rami tekee sitä. Sitten siihen vielä hieno blokki laukaukseen. Ja loistava vaihto Alankolta. 25 sekuntia Blues alivoimaa jäljellä. Jokerit tuo kiekon jälleen sisään. Jokela ei saa kiekkoa viivalla, vaan Gustafsson heittää sen takaisin Jokerin päätyyn. Ja Purla pysäyttää kiekon Tuulolalle. Näin lähtee Tuulola vauhtiin. Viimeinen 10 sekuntia ainakin kerran kiekko tulee vielä alueelle sisään. Tuulola liukuu itse.
Brückler ei saa kiekkoa maalin takana ja Jokerit on tulossa. Tämän tien päätyyn ylivoima ei tuota tulosta. Blues alivoima kestää erinomaisesti ja Laatikainen liukkuu vaihtoon, joten Blues kestää tärkeään paikkaan tämän ensimmäisen koetin kivensä. Sitten Hirsovits jakaa hyvin, Varis tulee sisään alueelle, veto ei kuitenkaan koskaan lähde. Ja Blues puolustus selvittää, Kerman päätyy, Lehtonen taklaa. Ja Blues yrittää saada rivinsä kasaan tuon alivoiman jälkeen. Lehtonen tulee keskialueelle, mutta siinä ei ole yhtään tilaa. Ja Jokerit kääntää jälleen, Kantor painaa kiekko Blues päätyyn. Siellä on Lajunen puolustuksessa, ottaa kiekon ensimmäisenä. Ja sitten Blues keskialueelta, Benis ratkaisumallin tekijä täyteen vauhtiin. Ja Lehtosen laukaus, se on löysä, ei yhtään maskia ja Purlu nappaa helppo. Käy vielä taklaamassa Kelleriä, Koivisto päätyyn. Ja ei tässä nyt ainakaan taklauksia yhtään alussa säästellä. Pieni kaukolo täällä, niin tää tulee huomattavasti enemmän takauksia, mitä tuolla Hartwall-areenalla, mutta siinä mielessä Heiskaselle käydä köpelösti, kun hänen paras ominaisuus on hyvä itseluottamus, mutta äskeisesti on tässä niin hyvä itseluottamus, että menisi menettää kiekko, mutta tässä tuli ihan loistava luistimet, ei sellaista ilmaa, eli se olisi hypätä kuin taklaa, niin tuossa oltiin jo lähellä siinä, että molemmat luistimet oli äästä irti. Tunnelma ei varmasti Espoossa tänään puutu. Kumpi näistä joukkueista menee Kärppien seuraksi finaaliin? Kärpät on odotellut jo sunnuntaista asti, että kuka tulee vastaan. Nyt hyvä kampaus, Sallinen on maali edessä. Hieman tulee syöttö huonosti ja Sallinen ei siihen osu. Jokela lakaisee kiekon keskialueelle, Laatikainen. No, Rajamäki karvas hyvin, mutta syöttö ei mennyt ihan perille. Tai ei ihan, kun ei mennyt ollenkaan perille, mutta niin hyvä tilanne. Kyllä plussi tulee aika kovaa nyt. Jokerit joutuu turvautumaan pitkään kiekkoon ja aloitus tuodaan Jokerin alueelle. Siinä Jani Rita, Arne Honkavaara palkinnon voittaja viime kaudelta, eli runkosarjan paras maalintekijä. Tällä kaudella loukkaantumiset sotkivat Ritan menoa. Runkosarjassa 37 ottelua vai 10 maalia, 10 syöttöä eli 20 tehopistettä Ritalle runkosarjasta, mutta nyt on eri pelit ja näillä mennään. Santala aloitusvoitto Jokereille, Kantor päätyy. Kantorille tulee kiire hyvin, tulee Ismo Kuoppala puolustajan paikalta syvälle karvaamaan. Sitten Leino huolimattomasti Viitaluoma karvaa kiekon pois, mutta siinä on käsisyöttö. Näin ovat tuomarit tilanteen näkemässä ja hyvännäköinen Blues-tilanne kuivuu kasaan. Sallinen aloittamassa ja voittaa tuon aloituksen Bluesille. Kuoppala painaa kiekon syvään. Ja Purua oman maalin takana pysäyttää kiekon Jokelaan. Pitkällä syötöllä keskialueelle Leino. Leino jakaa Santalalle keskelle, sitten Stapleton vauhtiin. Hyvin on Alanko jälleen paikalla. Eikä erehdy, saa kiekon omille pelaajilleen, vaikka se tulee hieman mutkan kautta. Santala on kuitenkin keskialueella valmiina. Ja nyt mennään pientä pingpongia tuossa keskialueella ennen kuin levitys Jokelalle onnistuu. Jokela tulee ahtaasta raosta sisään alueelle, painaa itse kiekon perään. Stapleton hakee luukulle, Alanko tulee puolustamaan. Leino ottaa kiekon maalin takana, katselee mistä löytyy omia syöttöjä, potkii kiekkoa eteenpäin. Mutta hyvin roikkuu Kuoppala tilanteessa ja pitää Leinon kurissa. Erinomaista puolustamista Ismo Kuoppalalta. Pelaa tilanteen loppuun asti ja sen jälkeen hieman pientä nokkapokkaa ja sanailua herrojen Kuoppala ja Leino kesken. Nyt puolustus. Sitten onkin, että Jokerit on tietysti huono, jos se johtuu turhautumisesta. Katsotaan. 0-0, 5 minuuttia risat täynnä ottelun ensimmäistä erää. Ja tämän ottelun voittaja siis 2008 SM-liiga finaaliin Kärppiä vastaan. Häviäjä katkera osaa olla pronssiottelussa. Blues tulee alueelle, Ives ei kiekkoa saa, keskialueella Jokerit nappaa kiekon ja Hirsovits pudottaa alakertaan, pudottaa tyhjään tilaa, siihen iskee saman tien Ben Ives. Ivesin laukaus epäonnistuu, mutta mies kirmaa oman kiekkonsa perään edelleen ja pitää sen heittoon. Ja sinne Kähkönen liukkuu, ei osu ilmasta kiekkoon, Laatikainen uudelleen ohjaus, Purra pelastaa mailalla. Nyt on espoolaisilla hyvä paikka, mutta Jokerin puolustus selvittää tilanteen. Siinä pelasi Ives Kähköselle. Hyvä tonti, mutta tällä kertaa mies ei ilmasta kiekkoon osunut. Ivesillä on kyllä pelihumori päällä, mutta siinä oli Purvalta todella hieno mailakatko. Siinä olisi tullut hyvä reboundi, mihin Ives olisi voinut päästä, mutta Purva seurasi kiekko katsekiekossa ja löi siitä ilmasta kiekon pois. Se oli tärkeä katko. 6 minuuttia täynnä. Jokerit lähtee hakemaan oman maalin takaa. Kantor, jota vietiin Helsingissä eilen Ben Ivesin toimesta. Oikein Urakala antaa jälleen karmivan harhansyötön. Kähkönen iskee tilanteessa ja sitten Koskiranta vedetään kuvaa tilanteesta. Yleisö vaatii rangaistusta. Sitä ei tule. Tämä on mielenkiintoinen nähdä tietenkin hidastettuna tuo Koskirannan tilanne. No, näytti kyllä semmoiselta, että ei olisi tarvinnut puhalta. Tässä se tulee. Niin kuin ei puhallettukaan. No mun taas hidastus näyttää, mutta
Mutta tuomarillakaan ei jätetä hidastusta mahdollisuutta. Tässä tuo Iirsin loisto syöttö Kähköselle, mutta sen verran tulee vaikeaan asentoon, että ei vain. No, 21-vuotias Blues kasvatti osu kiekkoon. Blues kuitenkin edelleen tulee, Lehtonen laukoo. Jokerin puolustus edessä ja Rita heittää kiekon tyhjää tilaa keskialueelle. Siihen ei Virta ehdi. Viitaluoma painaa kiekon jälleen päätyyn. Jokela menee puolustamaan ja kovaa laidat ryskyvät. Osala heittää luukulle. Kiekko pomppii, ei pomppi Viitaluomalle koskaan, mutta Viitaluoma saa kiekon uudelleen. Nyt menisi Osala luukulle. Sinne kiekkoa haetaan, mutta Jokerin pelaajat ovat edessä. Sitten kompuroi Blues puolustus ja vauhtia tuntuu riittävän. Kauppinen alueelle sisään. Wilm tulee mukaan. Ei saa kunnon laukausta aikaan. Ja Blues puolustus asettuu asemiinsa. Kaksi Jokerin pelaajaa tuplaa kulmaan ja kovaa ajaa myöskin Lehtonen Ritaa selkään. Edelleen Wilm pitää kiekon. Heitto päätyy Rita päädyssä. Ja pitää kiekkoa edelleen. Nyt menee kulma painimiseksi. Jokerit edelleen. Virta pitää kiekon. Tulee ja hakee itselleen vetopaikkaa. Laukaus myöskin lähtee. Brykler torjuu matalan laukauksen. Maskia ei ole sitten maalin edessä. On unohtua Rita täysin yksin, mutta Brykler saa kiekon lopulta haltuunsa. Ne puolustaa Leinoa vastaan. Jokela on viivalla valmiina. Helenius. Helenius painaa kiekon ränniä pitkin Leinolle. Hyvin kuitenkin Blues puolustus toimii ja Laatikainen ottaa kiekon väljemmille vesille. Kurki. Kurki tyytyy vain tökkäämään kiekon kohti Purlaa. Ja Bluesilla on vaihto kesken. Jokerit tulee keskialueelta Santalaan. Pieni jättö Leinolle. Hieman tulee huonoon asentoon. Leino ei siitä pääse, mutta Helenius paikkaa takaa. Veto lähtee pahasta maskista. Ja Brykler selvittää tilanteen kulmaan, jossa on Leino ensimmäisenä. Ja Leino edelleen kiekon pitää. Nyt olisi Jokela viivalla. Leino kääntää itse laukauksen. Ja Brykler varmasti näkee tuon tilanteen. Maski puuttuu maalilta. Ja sitten Blues puolustus ottaa kiekon haltuunsa Heiskanen Laatikaiselle. Loistava Heiskasen peli siinä. Mutta siinä Helenius nousi todella hyvin hyökkäyksen mukaan. Tässä muutenkin, mä katsoin äkkiä, oliko se Kauppinen, että Kauppinen tulee yleensä maihin, mutta se olikin Helenius. Ja se on tärkeää, että muuten siinä, että olisi katkenut hyökkäys, jos Helenius olisi tullut perässä. Ja tulee Hirsovitsille rangaistus. Blues ottaa ensimmäisen ylivoiman ottelussa ja saa vielä juuri Brücklerin pois. Ja kuitenkin kenttäpelaaja jäälle paine sinne Purlan maalille. Ja nyt sitten Blues ajassa 8.44. Ensimmäistä kertaa ylivoimalle. Kim Hirsovits ottaa kakkosen ja eipä siinäkään tilanteessa kesti ensi paikkansa. 8.44 ja Blues siis ylivoimalla. Heiskanen on viivalla. Vetää kuitenkin ensimmäistä Jokerin pelaajaa päin, joka on Clark Wilm. Ja Blues joutuu hakemaan omalta alueelta uutta iskua. Keller. Keller karistaa Jokerin karvaajan kannoiltaan ja tulee keskialueen yli. Sitten Rajamäki laitaan. Rajamäki yrittää saman tien pistää kiekkoa luukulle. Ei onnistu, mutta paine pysyy edelleen Jokerin alueella. Keller maalin takaa. Iirsin kautta uudelleen. Keller. Kultakypärä päässään. 22 maalia runkosarjassa tehnyt Keller. Ottaa kiekon P-pisteen. Kahden hyvä puolen vaihto Heiskaselle. Purula torjuu. Ja kova on paine. Rajamäki painii maalin edessä, mutta niin painii myöskin Jokerin puolustus. Kuoppala viivalla ja Bluesin ylivoima jauhaa edelleen. Iirs. Kiekko maalin takaa. Keller. Keller suoraan viivalle, Heiskanen levittää toiseen puoleen ja Kuoppalan laukaus epäonnistuu. Rajamäki, Kuoppala ja kiekko syvään, Eves. Maalin takaa, suojaa kiekon itse, Keller. Keller tulee tilanteeseen, ottaa tyhjät pois, ei kuitenkaan pääse vielä laukomaan. Vetää kierroksen ja Kalteva puolustaa. Eves heittää maalille ja Purlo ohjaa mailallaan kiekkoa pois, mutta Kuoppala pitää sen edelleen espoolaisilla ja vahva on Bluesin ylivoima. Kuoppala siirto syvään, Eves maalin takaa, Keller pieni on kulma, veto ei lähde siitä, mutta kiekko pomppii maalin edessä ja menee maaliin. Blues johtaa 1-0, Lukasen soi ruuhkasta maaliin, aikaa 10.09 ja Espoo Blues johtaa 1-0. Osku, avausmaalin tekijä on tässä sarjassa aina vienyt voiton. Mitä luulet, mitä nyt tapahtuu? Joo, jos niin peli on paljon kesken, mutta kyllä tämä ihan hirveä etu Bluesille on. Ja vaikka sanoin joskus tämä Matikainen haastattelu, että sattu, tässä tulee tämä maali. Kelleri ampuu, yrittää syöttää itse asiassa sieltä poikittain ja pistää ruuhkasta uudelleen sinne. Kyllä Kelleri on maalintekijä, että se pokkii sieltä Purulla kautta maaliin. Ettei vaan ole Osala, joka käy tuolla maalinkulmalla sen tuikkaamassa vielä. Kiekko pomppii luukulle. Kyllä. Tästä nähdään paremmin, että menikö se suoraan maaliin vai oliko Osala vielä. Ei Osala, maalintekijä ihan selkeästi. Katsotaan. Kyllä sanoin, että ylivoima pyöri niin hyvin tuossa pitkän aikaa jo Bluesilla, että
kyllä se maali roikkuu ilmassa. Se oli Osalalle näiden pudotuspelien kuudes maali, 9 syöttöpistettä on miehellä tilillään. Ja Blues avaa pelin, se johtaa 1-0, ylivoimamaali. Ja kuten tuossa tuli jo sanottua, niin tässä sarjassa avausmaalintekijä on aina voittanut. Pitääkö tuo tilasto paikkansa vai voidaanko se työntää sinne, minne ei aurinko paista, kuten Dutch Eden alkuhaastattelussa sanoi. Tuokin tilasto, se jää nähtäväksi, mutta varmasti Blues syttyy lisää tästä. Sallinen menettää mailansa, mutta Ulbeck painii jo päädyssä. Sitten tulee Jokerit keskialueelle. Ja saman tien Stapleton painaa koko kentän läpi päätyyn asti. Alanko puolustaa? Heitto viivaan. Siellä on Kauppinen. Kauppisen laukaus kuitenkin ensimmäistä Blues-karvaa ja Lehtosta päin. Ja espoolaiset rauhoittavat tilanteen omalle alueelle. Leino karvaa syvempää. Hyvin ja Raikko kiekko keskialueelle. Espoo taistelee. Viitaluoma menettää kiekon. Kerman keskialueella kuitenkin kahden espoolaisen painostuksessa. Osala ottaa kiekon. Kiekko kuitenkin karkaa myöskin häneltä, mutta uudelleen Osala karvaa sen itselleen takaisin. Taistelee loppuun asti. Ja kovaa menee myöskin Lehtonen päätyyn. Siellä taklataan ja siellä taistellaan. Osala avustaa, ottaa kiekon ja Jokerit on tällä hetkellä aikamoisessa linkouksessa. Lehtonen edelleen kiekossa, se tulee keskialueelle, mutta Blues-puolustus on siellä ottamassa vastaan jälleen tilannetta. Viitaluoman heitto päätyy, sinne menee Osala vastaan Kantor taistelupari ja tsekkipuolustaja selvittää tilanteen. Varis. Selvitti kyllä aika lailla tuurilla, että itse asiassa Kantor ei uskaltanut mennä enää päätyy, että sai yhden taklauksen aikaisemmin ja nyt ei enää uskaltanut mennä. Aika yllättävää, että vaikka ajattelin, että Kantor olisi vähän niin kovempi pelaaja. Koskiranta tulee yläkertaan, hyvin peittää tuulolla tuo syöttölinjan ja ajaa sen jälkeen Koskirannan päätyyn. Varis menee kulmavääntöön myöskin, töykkää pitää kiekkoa, potkii sitä eteenpäin. Kiekko tulee maalin eteen, siinä ei yhtään sinipaitaa ole. Ja Jokerit joutuu roiskaisemaan pitkän kiekon. 12.05. Tervetuloa takaisin. Espoon liput liehuvat. 12.07 pelattu ja Blues johtaa Oskar Osalan ylivoimamaalilla 1-0. Aikaa 10.09 tuli maali. Ja maalissa Ben Eaves ja Ryan Keller syöttäjät. Ja siis ylivoimamaali Kim Hirsovits istui kakkosta. Ja Blues-merkeissä mennään. Gustafsson kiekko viivalta. Ja veto lähtee Ulbeckilta uudelleen. Iskikko maalille. Ulbeck irto kiekkoon ja nyt mennään yhtä päätä tällä hetkellä. Keller, Ulbeck ei saa kiekkoa mukaansa. Ja Jokerit saa sen keskialueelle, mutta ei pidemmälle. Rita. Ulbeck, Keller, Eaves on niin aivan liian kestävä, että Jokerilla on kauhean tekeminen tämän ketjun kanssa. Kelleri yritti itse asiassa syöttää pientä kulmalle Ulbeckille. Se olisi ollut aivan tyhjä maali, mutta sattui jäämään siihen Jokeripelaajan luistimeen. Siinä oli hyvin lähellä oli maali. 12.45 Jokerit vaihtaa. Kuparinen maali takaa, pudottaa kiekon siihen ja Kauppinen tulee Jokerin puolustukseen. Pistää pitkä kiekon keskialueelle, siinä ei kuitenkaan. Salmelainen onnistu vastaanotossaan, Koivistopuja painaa alueelle sisään. Menee maalin taakse, mutta Kurkki puolustaa hyvin tilanteen loppuun asti. Kova taklaus, jonka kohteena Sallinen. Sitten tulee Tuominen jo keskialueelta. Tuominen, joka eilen ei mahtunut Blues-kokoonpanoon, on jälleen sitten takaisin. Öhman on pois Blues-kokoonpanosta, mutta se ei tällä hetkellä menoa haittaa yhtään. Espoolaiset ovat tulleet 3-1, 1-3 tappioasemasta tasoihin ja haluavat finaalipaikkaa. Laatikainen, Rajamäki, Eskelta painaa kiekon maaliin ja Blues johtaa 2-0. Kyllä tällä hetkellä sininen myrsky painaa tuolla Jokerialueella ja helsinkiläiset ovat hätää kärsimässä. Näin se on vain nähtävä. On, kyllä Blues, Bluesin peli uhkuu semmoista halua ja täydellistä keskittymistä ja tavallaan pelaajat on semmoisessa niin tietynlaisessa flow-tilassa, missä ajatellaan, että niin kuin, vähän niin kuin ajantaa jo häviä, kaikki härviket on pois. Täysin vaan merkkaa se. Siinä näkee oikein, että tulee veto. Rajamäki näkee kieltoa, hän nappaa sen siitä ja päättäväisesti runtaa sen rystyltä sisään. Et Rajamäkikin on tehnyt ihan hirveän määrän töitä tässä sarjassa. Nämä on kivoja palkintoja. Rajamäki päätti tuon maalin tehdä. Ja kyllä siinä Kauppinen ei pysty puolustamaan Rajamäkeä vastaan. Rajamäki ei yksinkertaisesti ole moksiskaan, että Kauppinen on siinä vieressä. Erkki Rajamäelle, rajulle raatajalle. Näiden pudotuspelien ensimmäinen maali. 2 syöttöpistettä pohjalla. Erinomaisen kauden jo Ruukosarjassa pelannut Rajamäki on sellainen raataja joukkue ja sytyttäjä, että ainakin oikealla miehelle maali menee. On se näin. Ja sitten just tossa kun Laatikainen pääsee viivalta ampumaan, ja sama se ihan jos Jokerit pääsee tonne plussin päähän, niin mutta viivalta kun pääsee ampumaan, niin se vedo ei tarvitse olla ihmeellinen. Se kun jää siihen maali eteen pomppimaan, polkkaa polvitsuoksista maalivahdista, niin sitten nälkäisempi joukkue, ja tällä hetkellä se on plussi, niin
ja varsinkin nälkäisempi pelaaja, ja Rajamäki on ihan hirveän nälkäinen lohitilanteisiin, niin se saa sen kiekko siitä, ja sen jälkeen on maalipaikka valmis. Rajamäki teki runkosarjassa jo 16 maalia, yhteensä 28 tehopistettä. Ja nyt siis pudotuspelien ensimmäinen maali. Santala kiekko keskialueelle, mutta tällä hetkellä on aseeton myöskin Jokereiden ykkösnyrkki, vaikka siihen Tommi Santala on saatu takaisin. Tuossa on jyrännyt 14 minuuttia täynnä ja 2-0 espoolaiset vahvalla luistelulla ja tunteella ensimmäisessä erässä. Ja Espoo Blues on vienyt ensimmäistä erää. Voisiko sanoa jopa aika mennetuun? Se on ihan alkulukkuottamatta, mutta kyllä tässä niin kuin näkee, että kuistelu on, että Espoo on potku edellä ollut jatkuvasti ja siinä on ollut vähän sen epämääräistä puolustamista sen takia. Aina ollaan potki äljessä ja toinen pelaaja ei voi lukea toisen puolustusta hyökkäysalueelle ja loppujen lopuksi paletti on ihan sekaisin. Blues painaa kiekko päätyyn, Puurula lakaisee ränniin, kaltevaa kiekko keskialueelle ja siihen tulee Rita. Rita painaa alueelle sisään, mutta kiekko karkaa hänen vastaan, ajautuu kulmaan ja sen jälkeen Lajunen taklaa ohi. Eikä saa Jokerit kiekkoa maalille pelattavaksi Wilmin toimista. Tuominen keskialueella, mutta hänet niittaa Kantor. Tylysti avo jää pommilla kumoon. Wilm, Kerman. Kerma pysähtyy kuitenkin laittaa pyörimään ja Bluesilla on helppo työ saada kiekko keskialueelle. 5 minuuttia vajaat ottelun ensimmäistä erää jäljellä. Osala, Rajamäki, Bluesin maalin tekijä ja espoolaiset johtavat 2-0. Seuraatte suoraan lähetystä Nelosella. 7. välieräottelu Jokereiden ja Bluesin välillä ja tänään finaalipaikka ratkeaa väkisinkin ja tällä hetkellä Espoo Blues on ottanut siihen paikkaan ja seurahistorian ensimmäiseen mitaliin vahvan kiinnityksen, mutta tässä on vielä niin pitkä matka, että tilanteet vaihtuvat, joten turhaan vielä espoolaistenkaan katsomassa tuuletella, mutta vakuuttava on alku. Mennään käymään lyhyesti studiossa, pojat, olkaa hyvä. Who let the dogs out on soinut? Hyvää iltaa, toiselle se ilta on vaan vähän iloisempi kuin toiselle. Laatikainen. Toisen maalin syöttömerkinä saanut Blues-ikoni maalin takana rauhoittamassa tilannetta. Mies on pelannut siis runkosarjaotteluita sekä pudotuspeliotteluita Blues seurahistoriassa eniten. Noita runkosarjaotteluita Laatikaiselle kertyi 529 kappaletta ja Färjestad on siis miehen seura ensi kaudella Elitserienissä, joten espoolaisputkin Laatikaisen toimesta katkeaa. Leino keskialueella, Lehtonen tulee taklaamaan ja nappaa kiekon Ulbeck. Ulbeck on kuitenkin 3 miehen puristuksessa ja sitten Leino keskialueella vetää tuollaiset kuolevat joutsenet siihen. Hieman oli teatteria mukana, kun Espoo iskee jälleen Koppalan paikka vetoihin maalista ja sen jälleen kohauttaa Lehterit Länsiauto-areenalla. Tuulola Jokerin puolustukseen ja kiekko keskialueen yli. Hyvä syöttö keskelle. Nyt tulee Hirsovic. Heitto vielä maalilleen, mutta Leino ei ehdi tilanteeseen kunnolla. Ja Blues saa kiekon keskialueelle. Nyt oli hyvää yritystä Jokereiltakin. Brückler, Heiskanen. Ja Heiskanen vai kiekko keskialueelle. Jokerit on hieman jälleen saanut otetta pelistä tuon shokkihoidon jälkeen. Mitä tarjoili Osala ja Rajamäki maalien muodossa? No, siinä on hyvä yritys Hirsovitsilla, mutta siinäkin taas miten Bluesin puolet tulee. Tässä nähdään tämä Leinon, tämä on kyllä ihan kalastusyritys. Että näitä näkee yleensä jalkapallokentillä, eikä niitäkään suomalaisilla kentillä. Pakki vie heitä mukaan ja merille. Joo, tässä oli maali Kuoppalalla, aika pienessä kulmassa. Jokerit keskialueella. Ja Hirsovits pelaa kiekon alakerran kautta. Siitä käynnistyy Jokerin hyökkäysyritys ja pomppii päätyyn. Sallisen kautta Brückler painaa uudelleen Salliselle ja Sallinen käynnistää Blues-hyökkäyksen. Heitto vain keskialueelle, Hirsovits on vastassa, sitten Salmelainen. Kiekko päätyyn, Heiskanen, Sallinen ja Sallinen rauhoittaa tilanteen maalin taakse. Espoolaisilla ei tällä hetkellä mitään kiirettä ole, se lähtee rauhalliseen hyökkäyksen käynnistykseen, Sallinen. Painakiekon päätyy lähtee itse vaihtoon Puurula Jokelalle ja Jokela pystyyn. Rita heittää kiekon ränniin, mutta jälleen on Laatikainen vastassa. Pysäyttää kiekon ja käynnistää Blues hyökkäyksen. Pieni snappi maalille. Tällä kertaa ajoitus ja idea jäävät toimimaan. Puurula nappaa Marian pois. Aloitus Puurulasta katsottuna oikealta puolelta. Jokerit kuitenkin tärkeä puolustuspään aloituksen voittaa, mutta kiekko keskialueelle, siellä ei yhtään omia miehiä ole menossa.
Jokela puolustukseen, mutta kovaa tulee. Rajamäki taklaamaan selän puolelta. Sitten Leino kiekkoon. Laatikainen varmistaa viivalla ja pelaa kiekon uudelleen syvään. Iirse joutuu kuitenkin jyrän alle kulmassa. Jokela taklaajana ja Leino polkee itsensä täyteen vauhtiin. Yleisö reagoi viheltämällä, kun Leinolla on kiekko. Brückler Iirsille. Hyvä jälleen syöttö. Bernd Brücklerillä mies on kyllä mailla pelissä erinomainen. Siitä kertoo myöskin syötöt 4 kappaletta näissä pudotuspeleissä. No nyt Kuparinen. Yksin kuljettamista. Leinokin joutui edellisessä tilanteessa hakemaan kiekko, mikä on ollut harvinaista näissä edessä, kun Santala on ollut kunnossa. Niin Leino haki alhaalta yksin kiekko ja lähti kuljettamaan. Mutta sitten kun päästään tuon hyökkäisen sinisellä, niin hänkin joutui vetämään päätyyn jo, koska siinä tulee paukut loppu. Että normaalisti hän on saanut sen tuonne hyökkäisen siniselle sen kiekko ensimmäisen kerran ja ollut kaikki voimat pyörittää. Blues puolustaa omalla alueella. Jokerit repii vastaan. Ei saa kiekkoa, sanottaa Kuoppala puolustukseen. Kääntö ja Koskiranta pistää pitkän kiekon ja aloitus tuodaan Blues-alueelle. Tulee aika paljon selän puolelta. Aloitus Brücklerista katsottuna vasemmalta puolelta. Hirsovits ottaa aloitusvoiton. Kalteva viivalla vetää matala pahan laukauksen. Siihen liukuu vielä Heiskanen eteen, mutta blokkaa lopulta tuo laukauksen. Iivs menee toista laitaa, Osala huutelee, syöttää toiselta puolelta. Iivs heittää maalille, mutta Purla ohjaa kiekkoa kulmaan. Ja Laatikainen on keskialueella jälleen varmistamassa. Viimeinen 15 sekuntia, Osalan ohjaus on osoitteeton. Tuulola alakerran kautta, Kaltevan pitkä syöttö. Menee tuonne Blues päätyyn asti, jossa Laatikainen ottaa vielä kovan taklauksen vastaan Kermanilta. Ja sitten soi summeri 2-0. Blues myrsky jyrää Jokerit ensimmäisessä erässä aika totaalisesti. Seden alakerrassa ilmoitti, että ensimmäisessä erässä saatiin tasan siitä, mitä ansaittiin. Blues dominoi ja Jokereita vietiin. Siitä, miten toiseen erään pitää tulla. Jokerinen pitää päästä peliin mukaan, saada maali, ottaa voittoerä ja tulla takaisin taisteluun. Siinä lyhykäisyydessään Dougin sanomiset. Lisäätkö tähän osku jotain? Se, että sanoo, että sama ihmetteli, kun hän sanoi näin, että ei ole niin kuin missään nimessä hyväksyttävä suoritus ja pelaajilta. Niin, no se on ihan totta, mutta mä en jaa Seddenin mielipide siinä, että kun kysymys ei ole mitenkään siitä, että tässä olisi jotenkin niin kuin löysä joukkue ja sitä ei voisi niin kuin sen takia ei voi hyväksyä suoritusta. Mä luulen, että se on enemmänkin just siitä, että kun tää on tää takaa tullut joukkue ja 7. peli ja siitä rentouden puuttumisesta, mikä lamannuttaa joukkueen, niin silloin pitäisi olla ehkä joku muu lähestymistapa kuin se vaan, että tää ei ole niinku hyväksyttävää ja pelattaa kovemmin. Toisen maali. Siinä on mies, missä näkee, että mitä merkitsee, kun valmentaja luottaa pelaajaan. Niin Rajamäki on ihan täysin niinku syttynyt täällä Espoossa. Et on ollut tommonen raataja ennenkin, mutta et vähän epävarma ja vähän anteeksi pyydellä mennyt tuolla ja tehnyt maaleja, vaikka onkin taklannut ja näin. Mutta nyt kun Mattikainen luottaa hänen, niin hän ajattelee, että hän on iso pelaaja. Jaakko Ulbeckin tulo tähän Stefan Öhmanin tilalle niin, että Yves siirtyy keskelle tähän kelleriketjuun. Ei ole ainakaan rikkonut ketjun peliä, se on ollut erittäin pirteä tässä ottelun ensimmäinen erä ja tässä myöskin osoitus siitä tahdosta. Niin kuin loistava pelaaja Öhman onkin, niin Öhman on keskenkuntoinen ja kyllähän Ulbeckin Jaska liikkuu tällä hetkellä niin kuin, miten mä voisin sanoa, tällä 100 kertaa kovemmin mitä Öhman, niin tää kenttä on päinvastoin parempi nyt. Kuparinen kiekko on ensimmäisenä, Ulbeck tulee taklaamaan ja niittää miehen laitaan. Keller ottaa kiekon päädyssään, kova taistelu Tuulolaa vastaan. Iivs tulee myöskin päätyyn avustamaan ja Jokerit lopulta ottaa kiekon. Kuparinen joutuu jälleen kahden miehen piihteihin. Ulbeck tulee tilanteeseen, menettää jopa potan päästään pois, mutta jatkaa silti, esittelee komeaa hiusluukkiaan jäällä. Ja Jokerit vaan näkee, kun päätyy Virran toimesta rintaperään karvaamaan. Ei saa kiekkoa, sen ottaa Virta päädyssä. Ja pitää edelleen kiekkoa hallussaan, Kuoppala ei pysty puolustamaan, sitten menee Alako päätyyn. Jokerit taistelee edelleen ja nyt pitää luistimia tietenkin alkaakin liikkumaan. Rita ei saa kiekkoa omilleen, edelleen Virta, Wilm kulmassa. Mutta Blues puolustus iskee saman tien Wilmiin kiinni, ottaa tilan pois. Kuoppala kiekko viivalle, Ulbeck vääntää Jokelaa vastaan. Jokela ottaa kiekon, mutta se tulee keskialueen puolelle. Ja sieltä Jokerit uuteen vauhdin hakuun, Stapleton. No, hyvä vaihto Jokereilta. Jokereilta pitää nimenomaan saada peli tuonne. Plussin päättyy ja sitten ei se haittaa, vaikka se pyörisi tuolla kulmissakin, kun sieltä saisi pitki. Tai ehkä ei jotain, kun se pitäisi saada aikaiseksi maali. Se oli hyvin korjattu, ei mitään muuta kuin se maali. Siinä on Jokereiden ohjeet. Minuutti 45 sekuntia toista erää pelattua. Blues johtaa siis 2-0 Osalan ja Rajamäen maaleilla. Nyt menee Tuominen luukulle.
Ja Blues tuo kiekon jälleen alueelleen. Laatikainen painaa hyökkäyksen kärkenä puolustuksessa puolustajan paikaltaan. Jokerit ottaa kiekon pois. Omalla alueella Jokela rauhoittaa Kauppinen hänen pakkiparinaan ja Kauppiselle kiekkoon. Jukuri kasvatti pistää jälleen Leinon vauhtiin, mutta Leino menettää kiekon ja keskialueella nähistellään. Siihen tulee Rajamäki vahvasti. Pelaa kiekko päätyy sinne ensimmäisenä Lehtonen. Lehtonen saa Jokelan vastaansa. Tulee kuitenkin Jokelan kainalon alta, vaikka pituutta Lehtosellakin löytyy. Heittää kiekko päätyy tyhjään tilaan. Siellä ei yhtään espoolaista ole. Ja Jokerit omalla alueella kiekko keskialueelle. Sieltä ei yhtään Jokerin pelaajaa löydy, mutta Heiskanen tekee pienen arviointivirheen. Stapleton ei pääse iskemään, mutta Leino tulee takaa ja ottaa vielä kiekko Jokereille. Ja nyt Jokereille ykkösaltakin vaaditaan niitä onnistumisia, mutta Lehtonen tulee vastaiskuun. Ja heittää kiekon maalille. Sinne ei kuitenkaan oma tehdi osalla uudelleen. Saman tien vain pikkumustaa Purulan eteen ja sieltä irtokiekkoa sisään. Santala vetää kaukaa kiekko yli maalin ja näin tuomari pillisoi 2.57. Ja toinen erä tasaisissa merkeissä mennään. Jokeri on tullut hyvin, mutta edelleen jotenkin se viimeinen silaus, se pelin avaaminen on edelleen vaikeaa. Joo, kyllä ja siinäkin äskenkin Leinon kenttä niin ei päässyt pyörittämään peliä niin kuin on tututtu näkemään. Keskialueen taisteluun Koskiranta ottaa kiekon ja tulee kiekon kanssa alueelle. Kalteva estää kuitenkin luistelulinjan ja Jokerit saa hetkellisesti kiekon. Sitten Kerma toiseen laitaan, Kantor nousee hyökkäykseen ja menee Kuoppalaa vastaan päätyyn. Tämän tilanteen Kantor jyrää 100-0 ja Varis potkii kiekkoa. Varis, jonka pudotuspelien plus-miinus tilasto ei kovin hyvältä näytä, nimittäin mies on -10 pakkasen puolella. No, tämä on yllättävää kyllä, että hän on kuitenkin maaleenkin tehnyt. Keskialueelta Kermanen rystyllä kiekko päätyy, Hirsovits luistelee perään ja Alanko tulee puolustamaan. Hirsovittaa kiekon maalin taakse, Varis viivaa Tuulolle, Tuulolla pudottaa takaisin ränniä pitkin Hirsovitsille. Hirsovits ei saa kiekkoa kunnolla haltuunsa, Keller saa sen keskialueelle, se tulee aina Tuulolle asti. Joka pakkiparina Kuparinen ja Kuparinen pistää kiekon ristikulmaan. Isa ja miehen kiinni keskialueella Tuominen. Salvelainen ei saa päädyssä kiekkoa ja sitten Eves. Eavesiltä lyhyt syöttö omalla alueella ja kiekko tulee keskialueelle ja kieltämättä aika sekavissa merkeissä tällä hetkellä mennään, kun kumpikaan ei omaa peliä saa kunnolla auki. Kuparisen löysä laukaus on namupala Ben Brücklerille, joka ottaa kiekon ja sulkee sen. Tiedän, varmaan hänen silti on varma olo siellä, mutta ei ole kyllä monta pahakoppia joutunut ottamaan. Ei toistaiseksi, 4.24 pelattu, toista erää Laatikainen. Kiekko ränniin, Ulbeck ei sitä saa, kilpailusteluksi menee, mutta Jokela on tilanteessa ensimmäisenä. Ja siitä tulee pitkä kiekko, aloitus viedään Blues puolustusalueelle. Siinä Mikko Jokela isossa roolissa, kuten tuossa alkuinsertissä jo nähtiin. 28-vuotias, syntymäpaikka on Lappeenranta. Ja uralla 209 AHL-ottelua ja se yksi NHL-ottelu pelattu Vancouver Canucksin riveissä. No ja se AHL-liiga, se on kova sarja ja mä luulen, että Jokela on siellä aika hyvin koulintunut, että hän pelaa sen näköistä peliä, että ei hän vähäistä hätkähdä. Hän ottaa taklauksia vastaan ja antaa niitä rehdisti. Hän on vähän niin kuin Mikko Lehtonen, että osaa kaikki peliosa-alueet, mutta on vähän ehkä Lehtonen on parempi hyökkäävä, mutta taas Jokela vastaavasti Lehtosta pystyy olemaan jopa Lehtosta fyysisempi. Jani Rita vetää kaukaa ranteella. Siinä Brückler hieman räpylänsä kanssa haparoi ja se menee kipuilleen Brücklerin räpylästä yli maalin. Laatikaisen jaloista se lähtee, mutta ei ihan sellaista varmuutta nyt vielä Brücklerinkään kyvystä anna. Toki kiekko menee hänen torjunnastaan yli, joten ei siinä ole mitään varsinaista hätää ole. Ei, mutta yhtään ei ole vielä testattu, että jää odottamaan. Että, ihan oikein laukauksia vaan Jokereilta ja se me mennään nyt kumminkin, ainahan pelataan seuraavasta maalista, mutta nyt sitä pelataan kyllä ihan tosissaan, että nyt on isosta maalista kysymys. Sitä varmasti myöskin Itävallasta Gratzista lähtenyt maalivahti odottaa, että muutaman hyvän koppin tuohon saa vuoden puolella. Pelattua siellä 36 runkosarjaottelua teholla 6+11. Blues tulee kaadella yhtä vastaan, Leino tulee alakertaan, Rajamäki syöttää vielä toiseen aaltoon ja sieltä lähtee Sallisen laukaus. Hieman menee ranteella ohi maalista ja hyvin pelattu tilanne jälleen Bluesilta. Hyvä vastaisku ja Rajamäen oivallus, mutta Sallisella ei tällä kertaa siihti ole aivan kohdallaan. Se oli ihan loistava syöttö, että
Rajamäki näytti, että ei hän pelkästään mitään rynnistä maalille. Täytyy sanoa, että mäkin tässä seurasin tätä, niin mä ajattelin, että eihän siellä, että mihin se nyt syöttää. Että mä ajattelin ihan varmaan, että Rajamäki painaa tuonne maalille, mutta se täytyy Sallinen ja hieno syöttää. Että se oli terävä vastasäkkäys. Tomi Sallinen, joka myöskin oli hyvässä vireessä. Siinä Espoon 5-1 voitetussa ottelussa tehdä teot 1-1. Nyt on Kalle Kerman maali edessä, mutta rystynosto menee ohi maalista. Ja Jokerit joutuu vauhtia hakemaan omalta alueelta. Louhi. Louhelta kiekko. Aina tuonne Brücklerin maalin taakse. Siellä on Viitaluoma ensimmäisenä. Kova tulee Jokerit nyt ylhäältä kiinni. Hirsovits ottaa kiekon. Kanttorviivalta antaa kudin tulla. Se kuitenkin kimpoaa Heiskasen jaloista omille eteen. Ja sitten lähtee Oskar Osala täyteen vauhtiin. Lehtonen mukana. Osala menee luukulle, pääsee ohjaamaan. Hyvä ohjaus hieman ohi maalista. Kuoppala pitää paineen alueella. Pitkät miehet. Osala, Lehtonen kiekon kanssa. Lehtonen maalin takana. Sinne luukulle tulee, mutta siihen ei tällä kertaa Osala ehdi. Jälleen erinomainen näytös näiltä nuorilta Blues-pelureilta. Lehtonen Osala. No, Osala pisti kiekko laitaa. Lehtosen lähti punkemaan maali eteen oikeaoppisesti. Niin ei siinä ollut mitään. Kiekko pelaa pysty estämään, eikä varsinkaan Osalaa. Sinnehän hyvä yritys suora jatku siitä. Brückler joutuu sulkemaan kiekkoon, kun Kuoppala pitää Stapletonin kurissa ja on sitä laittamassa jo peliin. Mutta tuomarit tehtävät viheltää pelin poikki. Ja tässä tuo Jokerin mylläkkä luukulle. Siinä Heiskanen on pienissä vaikeuksissa oman maalin edessä. Joo, tää oli hyvä vaihto Hirsovitsin kentältä. Tästä tulee tää, kun heitti Lehtonen pelin lätyyn ja suora rysty jatko siitä, mutta kiekko meni ohi. Erinomaisia suorituksia. Kuten tuossa jo mainittiin, niin seuraava maali on iso maali. Kumpi sen tekee, se antaa aika paljon suuntaa tälle ottelulle. Stapleton vetää kuitenkin vain lumihilee kiekon päältä pois. Ulme Kirsille, Kirs jatkaa laitaan Kellerille, Keller vetää, mutta Jokerin pelaajista Jokela painaa mailan siihen Kellerin vedon eteen ja kiekko suuntautuu sinne jonnekin yläilmoihin. Täältä puhuttiin seuraavasta maalista, niin jos Jokerit saattoi maalle, eikä se plussilla ollut kyllä tapana, niin kuin joka ikisen Jokerimaalin jälkeen, niin lamaantuu siis lähes niin kuin totaalisesti joksikun aikaa. Että, niin se on Jokerit ihan pitää mielessä, että maalissa aikaiseksi, niin siinä on todella hyvä mahdollisuus tehdä saman tien se toinen. Kurkkiviivalta veto kimpoilee. Lihasmassasta maalin edessä kulmaan. Rajamäki pitää kiekon espoolaisilla. Tuominen jatkaa sen Salliselle, päätyy. Sallinen painaa kovaa. Taistelukumppanina Wilm, joka ajaa Sallisen laitaan, mutta Sallinen taistelee kiekosta edelleen. Wilm miestä vastaan taistelussa. Kiekko tulee pelattavaksi Rajamäelle. Sitten Sallinen uudestaan rystyveto. Kiekko on maalin edessä pelattavissa. Siihen tulee Rajamäki uudelleen. Ja kova on vääntö. Uudelleen viivalta lähtee Sallisen laukaus, mutta Puurula torjuu. Ja Blues tekee hyvän iskun Jokerimaalille ja yleisö Länsiauto-areenalla syttyy kyllä tähän. Ja täällä taputetaan Salliselle nyt, että Syytä onkin, että siellä mä luulin sitten sanoa, että Vilmosen kaverit ei koskaan hävinnyt yhtään kaksikamppailua, niin nyt hävisi Salliselle ihan selkeästi, että Sallinen väänsi vahvaa Vilmiin vastaan kulmasta ja tuli sieltä ja tuli vielä maalintekotilanteeseen saakka, että upea suoritus Salliselta. Ja edelleen Blues tulee, nyt on Kellerin paikkaa viime hetkellä mailoineen, Kuparinen välissä ja Blues painaa kiekko maaliin, viivalta se kimpoilee, Heiskasen. Ohjaa Keller ohjaa sen hienosti siitä, että tässä Keller yritti syöttää vielä, vaikka oli ihan selkeä maalintekon paikka, mutta siitä vetää kunnon vanha ja Timo Susi ja Esa Tommilamäisen käytönlämmäri ja Kelleri ohjaa, tolle ei voi yhtään mitään puudua. Keller maalintekijänä, Heiskanen syöttäjänä. Nyt on hallissa niin tunnelmaa, että sieltä pitää. Selostamon penkitkin tärisevät ja sen verran tulee massaa ja yleisön aplodia, joten espoolaisilla ilta näyttää valoisalta. Joo, tää on kyllä tää tunnella tosiaan, mikä täällä joukkueella on, että hei, Bluesissa ei ole näkynyt millään tavalla minkälainen puristus, jännitys, ei mikään. Tää joukkue on keskittynyt ihan pelkästään tekemiseen ja mä edelleen korostan sitä, että heillä on kokemusta kahdesta selkäseinää vastaan pelistä jo, että he ei ole mitenkään uudessa tilanteessa, että he on yllätti Jokerit housut kintuissa, kun Jokerit vielä uudessa tilanteessa orientoitu tähän uuteen tilanteeseen, eikä tiedä oikein mitä tekisi, ja siinä vaiheessa Plussi oli tehnyt jo maalit.
Matikainen on mestaruuden omalla pelaajaurallaan voittanut vuonna 1988 Tampereen Tapparan riveissä. Ja nyt hakee finaalipaikkaa Espoo Bluesin peräsimessä ensimmäisellä päämällä tää kaudellaan. Hirsovits on pihdeissä. Jokerit saa kiekon alueelle. Kermanen pistää varikselle. Varissa vetää kuitenkin kiekosta ohi. Ja Blues katkaisee. Viitaluoma laittaa. Lehtonen menee täyteen vauhtiin. Kalteva puolustuksessa sinne luukulle. Osalalle jälleen pelataan. Osala lyö kiekosta ohi. Jokerit puolustaa omalla alueella. Vaikeuksia on Lehtonen. Pitää kiekkoa, Kantor tulee Lehtosta taklaamaan ja saa kiekon jokereille, se pomppii alueella, mutta Varis pistää keskialueelle Gustafsson. Gustafsson kikkailee ja menettää kiekon Hirsovitsille. Hirsovits vastaa Heiskanen taistelupariin puolustuksessa ja Heiskanen pelaa miehen loppuun asti. Ja Blues keskialueelta vauhtia tässä on, ei tässä ottelussa yhtään ole peruuteltu, vaikka 7 ottelua ja tärkeät ja kovat panokset ovat kyseessä. Helenius Leinolle. Leino lähtee Rajamäki ajamaan. Santala keskialueella ei saa kiekkoa mukaansa. Laatikainen painaa sen roikkuna jälleen jokerialueelle. 8.42 pelattu. Helenius puolustukseen. Häntä käy taklaamassa Sallinen ennakkoluulottomasti. Keller kiekko vai maalille. Siellä ei yhtään sinipaitaa ole. Leino yrittää päästä kiekkoon käsiksi oman viivan tuntumassa, mutta näin vain Keller vetää sen jälleen takaisin päätyyn. Helenius vastaan Ulbeck. Ulbeck taklaan. Santala ottaa kiekon, Ulbeck päädyssä, karvaa uudelleen, siinä on Irsin paikka! Leino joutuu rikkomaan tilanteessa ja Blues pääsee ylivoimalle tilanteesta aikaan 29.08. Poukkaaminen on rangaistuksen syy. Näin kun Blues tulee ylivoimalla ja Kellerille saman tien kiekko ja kuvio on kunnossa. Rajamäki pistää kiekon päätyyn, sieltä lähtee Irs rakentamaan tilannetta. Ja kiekko pyörii Heiskaselle viivaan. Heiskanen ei vielä vedä. Edelleen Iivs syvää Kellerille. Rajamäki on maalilla. Keller tekee oman ratkaisun. Rajamäki tulee huitomaan. Sitten pelataan irtokiekosta ja Keller survoo. Kaikki survoivat ja lopulta peli viehdetään poikki, kun siellä on miestä kasassa oikein kunnolla puurullan edessä. Olihan jälleen vahva vääntö maali edessä Espoo Bluesilta. Todella vahva, mutta hyvin siellä nyt puolusti Kauppinen ja Jokela ja nää, mutta nyt toi Blues tulee siihen malliin, että jos nyt otetaan puuroa kysymään, niin ei ole hirveän varma olo tuolla maalilla, kun sieltä tulee semmoista lihanujaa ja kiekko pyörii edessä ja koko ajan tullaan päälle ja maali niin kuin roikkuu tavallaan ilmassa, mutta todella hyvä tietysti ylivoima nyt, että Blues painaa kova päälle, mutta niin kuin Jarna sanoi joskus aikaisemmassa pelissä, että vaarat ei hörppää sitten vaan liikaa, että täytyy vähän katsoa myös Blues sitäkin. Ja Blues jatkaa ylivoimaansa. Lajunen viivalla toimittaa kiekon tuonne syvään. Sitten Osala maalin eteen. Hieman kiekko karkaa Lehtosen lavasta. Hän ei pääse suoraan vetämään löysä laukaus helposti puurulalle. Tuo mitä oli sanomassa, niin 3 kertaa näissä SM-liigan pudotuspelien historiassa aiemmin. Paras 7 sarjassa 7 ottelussa. 1-3 asemasta noussut joukkue tappioasemasta on aina vienyt voiton, joten se tilasto on Bluesin puolella ja tällä hetkellä numerotkin siltä näyttävät, kun ottelu on puolivälissään. Se johtaa 3-0 ja pääsee pelaamaan ylivoimaa vielä minuutin verran. Saman tien on kuvio kunnossa. Santala karvaa kiekon keskialueella ja hänet vedetään Koukula Kainuusta nurin. Siitä ei rangaistusta tule ja Blues tulee. Osala painaa loppuun asti Viitaluomaa tavoittelee, mutta kiekko karkaa hänellä vastaan. Lajunen on viivalla. Syöttö toiseen puoleen Laatikaiselle. Laatikainen pommittaa ja kiekko poppii jälleen pahasti puurullan nenän edessä. Tällä kertaa ohi maalin. Lajunen uudelleen tulee. Vilma ahdistaa pudotusviivalle. Laatikainen piistaa uudelleen. Missä on kiekko? Se on Vilmillä. Ja Vilma rauhoittaa Santalalle. Ja Santala saa kiekon alueelle. Nyt on kyllä Blues ylivoimakin äärettömän vahvaa. Kun pitkällä syötöllä vielä Brückler tavoittelee Mikko Lehtosta. Mutta pitkähän tuosta. Tuominen tulee päätyy, kiekko maalin eteen, jokerin puolustus on hereillä, Leino tulee jäähypenkiltä, Alako ottaa kiekon kuitenkin Leinon edestä pois ja jokerit lähtee nyt hakemaan niitä kavennusmaaleja, Leino keskialueelta, Louhi tulee mukaan, sitten Leino uudelleen, Leino tulee nyt itse jälleen hyvillä harhautuksilla ja nyt on paikkaa, Brückler torjuu eteensä, kiekko on edelleen pelattavissa ja kovaa mylläkkä tuolla Blues-maalilla, mutta niin se vain kiekko on itävaltalaismaalivahdin suojuksissa ja sen jälkeen vedetään 11.29, 3-0. Blues johtaa ja mennään tästä mainoskatkolle ja kohta Espoo taistelutantereille takaisin. Takaisin.
takaisin Espooseen. Ja Blues jatkaa ylivoimalla tuosta maalin edusta Kähinästä. Jyrki Louhi 2+2 minuuttia väkivaltaisuus. Ja Toni Kähkönen 2 minuuttia väkivaltaisuus, joten Espoo ylivoimalle tuosta äskeisestä Kähinästä, jonka kautta mentiin mainoskatkolle. Ja Keller tuo kiekon ylös. Jokela puolustaa, mutta Keller joutuu pudottamaan kiekko keskialueelle. Kuoppala tulee sisään alueelle. Jokela taklaa Kuoppalaa. Ensimmäisenä Kauppinen kiekossa. Ei saa sitä alueelta pois, vaan Rajamäki on rännissä vastassaan. Rajamäki yrittää rohkeaa syöttöä Kuoppalalle. Siihen pääsee kuitenkin Jokerit ja Tim Stapleton väliin. Stapleton ajetaan kuitenkin laitaan erittäin kovaa. Ja iisottaa irtokiekon. Leino, Jokeri alivoima, tappaa sekunteja. Leino koukkaa oman alueen kautta, saa toisen kultakypärän. Kellerin kimppuun, Keller nappaa Tikkanen pois, mutta vain hetkelliseksi ajaksi itselleen. Ja sitten uudelleen Lehtonen virittää vedon, Purva torjuu eteensä rintapanssarilla. Ja Kauppinen antaa eteenpäin Leinolle. Leino lähtee kuljettamaan alivoimalla kiekkoa. Rita on mukana. Leino pyörähtää kerran. Laatikainen puolustaa. Hyvä syöttö viivaan. Kaltuva vetää ranteella. Mutta siihen pääsee Oskar Osala väliin. Ja kiekko tuli jäähyöitä. Se on kova paikka Rönnille ja Partasellekin tämmöiset katkaisupelit. Niin nämä on tuomareillekin. Nämä on todella harvinaislaatuisia. Että mahtaako olla kumpikaan mies ennen ollut tämmöisessä ottelussa edes. Nämä on kovia paikkoja myös tuomareille. Jyri Rönnillä on ainakin kokemusta. Mies on liigaan tullut kaudella 95-96 ja päätuomariksi 2001-2002, mutta eipä nyt suoranaisesti aivan tuosta aivojen solkoista putkahda, että olisiko jommalla kummalla kokemusta seitsemännestä pelistä ja sen tunnelmasta. Uus tulee ylivoimalla. Lehtosta haetaan maalin edestä. 13 minuuttia toista erää täynnä. Kiekko katsomaan. Se ottaa kuitenkin kimmokkeen. Näin näyttää välittömästi. Jyri Rönn tilanteessa. Siinä Mikko Kalteva, jonka isoveli Petri muistetaan myöskin 90-luvulta ja liigakiekkoilusta Tapparan ja Tuton riveistä. Ja Tuto ja sinne suuntaan myöskin onnittelut eilisestä mestaruudesta ja etenkin päävalmentaja Ismo Ikalehkoselle Turun suuntaan. Heiskanen saattaa tuon aloituksesta kiekon ja Blues ylivoimaa vielä 19 sekuntia. Sallinen ei pääse laukomaan Kantoron edessä. Sallinen uudelleen kiekkoon. Jokerit puolustaa, tulva tulee laitaan. Tuominen kiekko karkaa viivalle. Sitten Heiskanen virittää pomminsa, mutta ei lähde laukomaan. Uudelleen Gustafsson vetää ensimmäistä Jokerin pelaajaa päin. Nyt lähtee Rita karkuun, siitä tulee rangaistus. Heiskanen torppaa Ritaa, mutta Gustafsson lähtee joka tapauksessa koukusta 2 minuutin rangaistuksella. Rita olisi päässyt karkuun, ellei Gustafsson olisi vetänyt virveliä kainaloon ja kellannut hieman taaksepäin. Joo, oli pakko ottaa tuo jäähy tässä näin, mutta sitten siitä, mikä on huomioarvosta jälkeen, niin Heiskanen on tänään pelannut ihan hirveän itse ottaa. Katsotaan, miten Heiskanen pysäyttää Ridaa. Todella hyvä tapaus. Siis hirveällä itseluottamuksella, että hän katsoo, että Rita lähtee keskelle. Rita on pääalalla pysähty. Sitten on Ridalla ollut pää ylhäällä. Nähnyt, että Heiskanen on seisovalle alueelle tuossa vähän vaihtanut suuntaan, niin on ollut yksi läpi. Gustafsson kuitenkin penkille istumaan. Jokerit on tullut juuri täysilukuiseksi, joten helsinkiläiset pääsevät ylivoimaa pelaamaan. Stapleton vetää pahasti, tulee kiekko sieltä Alangon jaloista, mutta Brückler on hereillä, näkee tilanteen. Jokerit edelleen kiekko maalin takana hyvillä harhautuksilla. Ja sekö sytyttää Jokerit ainakin tuo vielä taisteluun mukaan. Tärkeä maali varmasti Jokereille ja yllätys yllätys, Ville Leino maalin tekijänä. Tämä on mitä Jokerit tarvitsee. Leino ennen sitä kahakkaamista ja Lohjelta tuli jäähy, niin siinä Leino oli hyvin. Tässä nähdään tämä maali. Santala antaa nopeasti 90-syötöksen Leino maali edessä, mutta tässä voi ottaa Brückler oman piikkiin. Brückler pisti kiekon peliin, laittoi semmoisen paikkaan Blues-pelaajalle puolustelle, että ei pystynyt jatkamaan peliä. Espoo sai siitä kiekko, Jokerit sai siitä kiekko ja syöttää maali eteen, että Brückler sitten ihan muuten sulkee kiekko eikä laittaa sitä takaisin peliin. Että tässä on vähän kuin Brückler voi ottaa kyllä omalle kontolleen. Ei pidä aina liian aktiivisesti pistää kiekkoa peliin, joskus se on ihan hyvä sulkeakin, mutta tai just tätä tähtipelaajaa tekee maalin, kaventaa, niin tää on just niin, mitä koko joukkue tarvii. Tästä joukkue nyt täytyy Jokerit ammentaa. Katsotaan, pystyykö ammentamaan Leinolle. Pudotuspeliä 7. maali, 18 tehopistettä on Jokerien kultakypärällä. Saman tien tulee uusi paikka Leinolle. Mies sutii kuitenkin ohi. Siinä oli erinomainen kavennuspaikka. Mitä tekee Blues? Tuominen keskialueella. Ei kuitenkaan saa kiekkoa kunnolla haltuunsa. Jokerin puolustus selvittää sen keskialueen puolelle.
Rajamäki käy taklaamassa Sallinen kiekon kanssa, mutta Leino tulee hyvin aktiivisesti alakertaan hakemaan vauhtia. Pelaa Kauppiselle, joka Jokelalle puolustukseen. Sitten Leino keskialueelta tulee itse sisään. Jako Wilmille. Wilm vetää kiekon maalille. Siellä on Brückler. Torjuu, mutta Leino pidetään maali edessä nyt kovissa pihdeissä. Sitten puolen vaihto suoraan Kauppiselle. Kauppinen katkaisee ja tulee alueelle sisään. Vetää itse ranteella. Matala, hyvä laukaus, mutta Brücklerin hanska on öljytty. Se nappaa kiekon alakulmasta. Nyt Leino kantaa hienosti vastuuta. Ikinä kerta lamaantunut. Tässä tuli heti tilanne Leinolle perään, mutta sehän voi olla 3-2 jo. Heti lähtee Kermanin laukaus, matalalla menee ohi. Kuparinen pitää kiekon alueella. Lahtikainen ei saa kiekkoa. Varison maalin takana, mutta Hirsovits ei pysty sitä rännissä pysäyttämään. Ja Ulbeck joutuu turvautumaan pitkään kiekkoon. Nyt pitäisi nimenomaan Espoon pysyä kiekossa. Se teema, mitä Petri Matikainen sanoi ennen peliä, että heidän on tärkeä pysyä kiekossa ja niihin on pysynytkin tähän asti. Ja se on vielä Jokereilla tietysti aseet, kun Jokerit ei pääse pelaamaan keltassa. Mutta nyt on se paikka, että nyt täytyisi löytyä se rohkeus pitää kiekkoa ja tehdä hyviä ratkaisuja. Mutta tämä on niin helppo täältä sanoa, että sitten kun se rupeaa siellä utittelemaan se pelko tai kakka hakkaamaan kalsareihin, niin kuin Lehkonen sanoi joskus, niin se on pirun vaikeaa tehdä niitä hyviä ratkaisuja. Laatikainen roikkukiekko jälleen keskialueelle. Siellä on Kuparinen vastassa. Tuulolla pakkiparina. Tuulolla keskelle. Sitten jakaa Varis Hirsovitsille. Hirsovits pistää kiekon päätyyn. Ja Brückler tulee pelaamaan oman maalin taakse. Luus ei saa kiekkoa kunnolla alueelta edelleenkään pois. Tuulolla tulee taistelemaan Kelleriä vastaan. Sitten kiekko tulee keskialueelle. Hirsovits. Tuulola menettää kiekon, Keller, sitten Hirsovits iskee uudelleen ja tulee alueelle. Kerman on mukana, niin on myöskin Varis. Kalle Kerman vetää suoraan kurkkea päin, mutta edelleen kiekko Jokereilla. Hirsovits pitää ja katselee, mistä löytyy omia. Viivalta tärähtää laukaus kantarilta, mutta Ben Brückler ottaa tärkeän torjunnan jälleen kerran. Puolustusalueelta Santala aloittamassa ja Sallinen vaihdetaan hänen taistelut kumppanina pois aloituksesta ja Rajamäki tilalle. Rajamäki aloituksen ottaa, Sallinen viivaan. Vielä ei lähde Laatikaisen kuti laulamaan. Sallinen pitää kiekon. Jokela puolustaa, mutta ennakkoluulottomasti pelaa nuori espoolainen. Blues kasvatti. Sitten hänet niitataan Jokelan toimesta laitaan. Yleensä kohahtaa, mutta tuomarit eivät ole millänsäkään tilanteesta. Edelleen Blues pitää kiekkoa. Heiskanen tulee myöskin avustamaan. Heittää roikkukiekon kulmaan. Tuominen pitää kiekon omillaan edelleen ja tiiviisti. Jokerin puolustus niittaa miehiä laitaan kiinni. Blues pitää kiekon elossa edelleen. Hyvällä taistelulla Tuominen tulee kiekon kanssa. Jokela roikkuu varjona kintereillä. Kiekko päätyy. Sallinen pieni jatko. Leino tulee alakerrasta hakemaan nyt tilaa ja kiekkoa itselleen. Pistää luistimet liikkeelle. Mäistää hyvin tuo Laatikaisen niitti, mutta kiekon ottaa Sallinen. Sallisen laukaus epäonnistuu. Kiekko on pelattavissa. Nyt käynnistää Jokerit vastahyökkäykseen. Stapleton laitaan. Santala mukana. Hieman kiekko pomppii ja Laatikainen pääsee iskemään päätyy, mutta niin taistelee myöskin Santala. Stapleton on mukana kuvioissa. Kovaa vääntöä, miestä kaatuu kuin viljaa pellolla. Ja lopulta Blues saa kiekon päätyy. Kuparinen keskialueelta Tuulola. Kiekko pomppii, sen ottaa espoolaiset. Kuoppala tulee itseluottamuksella alueelle sisälle. Koskiranta päätyy ja lähtee kiekon perään. Hirsovits miehen kimppuun. Kiekko kimpoilee Jokerin pelaajille. Jälleen mennään hieman sekavampaa vaihdetta, kun miehet roiskivat kiekkoa päästä toiseen. Ulbeck. Ulbeck vedetään keskialueella kumoon. Petri Variksen toimesta lisää Blues-miehen kaatuja. Espoolaisyleisö on tällä hetkellä hereillä. Se prässää tuomareita antamaan lisää rangaistuksia. No, nyt kysytään kyllä Renni ja Partasen hermoja, että milloin se käsi nousee. Tuossa vähän aikaisemmin oli hyvä vaihto Salliselta taas. Ja sieltä lähtee Kantorin laukaus ja tsekkipuolustaja on tulistunut, kun Itävallan mies vetää toistuvasti hänen lyötilaukauksiinsa pidemmän korren. Tämä kokenut puolustaja, joka on liigassa vierailut jo kahdesti aikaisemminkin, 2001-2003 Helsingin IFK:ssa ja 04-05 Tapparassa, 31-vuotias Brnosta tsekeistä kotoisin oleva jykevä pakki. No, hyvä torjunta oli siinä, mutta en mä tiedä nyt, että ei toi nyt niin hyvä maalipaikka, että siinä nyt pitäisi hakata mailaa jäähä, että se sit saanut sisään. Keller painaa kahden miehen välistä Puurula. On tilanteen tasalla. Ja nyt taas Blues on taas vähän niin kuin toipunut siitä lamaantumisesta. Nyt on vähän muutamat vaihdot ollut taas vähän ollutkin jokeripäädyssä. Että Blues on aina se heikko hetki siinä, kun maali tulee oman päähän.
Kahta viimeistä minuuttia mennään ottelun toista erää. Lehtonen pyörähtää maalin takana. Suojaa kiekkoa. Sitten tulee osavalle syöttö. Mutta kiekko lähtee Jokelan lavasta yläilmoihin ja Vaasan mies katselee, että ei vielä tällä kertaa osu. Yksi maali tässä ottelussa kuitenkin tehtynä. Se oli tämän ottelun avausmaali. Ja Osala jatkaa hyviä esityksiään 9 pistettä näissä pudotuspeleissä. Niin, kuinka moni muistaa vielä, että kausi alkoi, niin mitä Osalalta odotettiin, että Mattikainen sanoi, että hyvä kolmoskentässä ehkä pääsee pelaamaan meillä ja täysin tuntemattomuutta. En sano täysin tuntemattomuutta, nuorten maajoukkueessa ollut, mutta liigatasolle kumminkin, niin nythän on, nythän on tähtipelaaja, voidaan sanoa. Washingtonin 4. kierroksen varaus vuodelta 2006, varaus numerolla 97, Oscar Osala, jolle siis nuo Pohjois-Amerikan kaukalotkin ovat tuttuja. Hän on 2 edellistä kautta pelasi Ontario Hockey Leaguessa Mississaugan joukkueessa. Ja raju on ollut debyyttikausi Osalalle, antaa osviittaa tulevasta. Jokerialoittaja vaihdetaan, Leino tulee Santalan tilalle, Ivesiä vastaan. Tasainen aloitus ja hyvin aloittaa eteen, Santala haistaa tilanteen ja lähettää Stapletonin matkaa. Stapleton vetää terävästi ranteella, mutta maski puuttuu. Ja kyllä tällä hetkellä Brückler, kun sanoi tuossa erän alussa, että ei ole päästy kokeilemaan, niin on kyllä nyt napsinut niitä kiekkoja sitten. Mutta pitäisikö olla matalempia vetoja? No ehkä, ja Stapletonin pitäisi tulla esiin enemmän. Stapleton nyt vähän kuin semmoinen kärkipelaa jalkapallossa, ettei tee mitään tuolla, mutta jos se riittää, jos hän tekisi se maali niin kuin kärkipelaa, ettei tee jalkapallossa, mutta tottisi tulla aktiivisempaa peliä häneltä. Ivs tulee haastamaan Jokerin puolustusta jälleen vahvalla liikkeellä, pelittää Puurulla hyvin tilanteen. Kyllä Ivs on löytänyt pelihuumorin pudotuspeleissä, miestä on kovalla kädellä koeteltu. Viime kausi jäi kokonaan välistä 25-vuotiailla jenkkihyökkääjällä. Runkosarjassa vain 10 ottelua, tehoilla 3+4, mutta pudotuspeleissä on mies ollut Bluesin paras pistemies, 11 pistettä tähän mennessä ja ei se kaukana ole. Hei, Ivesillä on nopeat kädet, missä hän äsken sai ohitettua Jokelaa ja hän on hyvin eteenpäin vielä liuku myös. Että vaikka ei hirveästi potkikaan, niin hänellä kumminkin vauhti jatkuu koko ajan. Tossakin hän riitti vauhti menemään Jokelaa ohi. Kovaa kulmavääntöön, kiekko tulee Kupariselle, Viitaloma lähtee karvaamaan keskialueella, Rita ei kiekkoa saa. Ja viimeinen minuutti pyörähtää käyntiin, kun pitkän kiekon seurauksena aloitus tuodaan jälleen Jokerin puolustusalueelle. Kuparinen on ollut yksi niitä positiivisia Jokerin puolustajia tässä sarjassa. No, Kuparinen pelaa, siis Kuparinen on ulottuva, pitkä kaveri, mikä on hyvä liikkuva puhtaita. Tietysti hyökkäyspelissä, mutta eihän sitä odotetakaan tällä hetkellä. Hän tekee sitä, mitä osaa, että puolustaa hyvin ja laittaa kiekon nopeasti liikkeelle. Mutta oletko huomannut, miten Lucio tuli ihan sellaisen takas pelin taas? Maalin lamantumisen jälkeen, niin nyt... Ei tarvitse lamaantua, kun Osala pistää aloituksesta! Tää on semmonen niinku... No en mä nyt sano vielä, selkärangat kaskee tuolla, mutta että... Osalalla on hyvä tyyppi, lähtee nopeasti pieneltä liikkeestä ja Osalalla on tehokas kaveri, isojen pelien mies, että hänet voi odottaa maaleja, joka... Mitä seisoo Jokerin puolustus? No niin, no siihen on tommonen irtokiekko, että me emme tiedä tekeekö Jokerin mitään väärin, mutta se on kun toisilla on hyvä hurmos henki päällä, niin kyllä se saa noin kaikki irtokiekot. Sitä kun puhutaan, että onnen pitää ansaitakin, niin silloin kun sä tsemppaat, yrität, teet töitä, sulla on hirveä nälkä, niin sitten irtokiekko jää siihen. Mutta hyvähän tuossa on se, että noin pienestä tilasta tommonen laukaus, että ei moni pysty ampumaan tommosesta paikasta tommosta vetoa, että se on se ihan ratkaiseva. No, loistava yksilösuoritus. Osalan toinen maali tänään. 7 maalia nyt yhteensä pudotuspeleissä, 10 tehopistettä. Ja siihen Rajamäki Viitaluoma syöttäjiksi. Ja tuo maalin syöttäjä, toinen syöttäjä korjataan. Eli Mikko Lehtonen ja Viitaluoma ovat maalin syöttäjät. Mutta Oskar Osala maali tekijänä. Blues johtaa 4-1. Ja kyllä tuli musertavaa paikkaa tuo espoolaisten osuma. Siinä varmasti rakennetaan nyt sellaista itseluottamusta espoolaiskoppiin, että Jokereiden voi olla kyllä todella vaikea enää tästä kasata itseään. Mitä mieltä olet? No, kyllä se näin on, mutta täytyy muistaa, että tämmöistä se on nyt niin korkealla tällä hetkellä taas tuolla espooleirissä, että kyllä vaikeeta on Jokereilla.
2006 HPK:ssa Suomen mestaruuden voittanut Leinokin on tiukan paikan edessä. Yrittää rakentaa jokeripeliä Blues-alueella, mutta tällä hetkellä Osala on liekkeissä. Kaksi maalia ja mies painii väkisin keskialueella. Yleisö vaatii jälleen rangaistusta. Santala ottaa kiekon keskialueella. Alako tulee puolustamaan. Santala veittää vielä Leinolle. Summeri soi ja Blues poistuu. Toisesta erästä myöskin voittajana 4-1 kolmanteen. Osku, oletko sinä samaa mieltä, että Bluesin ase on se, että nyt pidetään oma paketti kasassa eikä peruutella ja passivoiduta? No se on nimenomaan niin, että se on ollut itse asiassa ihan sama missä vaiheessa ottelu olisi. Se on ollut Bluesin ase ja aina ne sai pelaa rohkeasti kiekko tuonne jokeritten päättyä eikä päästä jokereita myllyttää tekemään pitkiä hyökkäyksiä, koska jokereilla on vahvemmat hyökkäjät kuin Espoon puolustajat ja silloin tulee ongelmia, jos jokerit pääsee myllyttämään tuolla kulmissa. Se ei ole kuitenkaan tuo hyökkäjien vahvuus tänään jokereiden pelistä näkynyt. Ainoastaan tuo kavennus 3-1 kavennusmaalin jälkeen jokerit sai hieman hässäkkää. Ja sitten lähtee Stamettonin laukaus. Ja Brückler ottaa välittömästi erän alkuun hyvän torjunnan. Keskialueelta Clark Wilm tulee. Wilm painaa päätyyn. Alako tulee puolustamaan. Heitto keskelle. Kelle ei saa kiekkoa. Sen ottaa Ulbeck. Lähtee täyteen vauhtiin keskialueelta. Kuparinen puolustaa alakerrassa. Kiekko tulee luukulle. Kelle ei siihen osu. Keller menee laitaan itse kiekon kanssa, sitten Ben Eaves. Eavesiltä pieni jättö uudelleen Kellerille. Keller pyörähtää jälleen, hakee itselleen vetopaikkaa. Tulee väkisin, mutta sen jälkeen kikat loppuvat kesken. Kiekko karkaa lavasta. Ja Virta, Toni Virta tulee keskialueelle, mutta Kuoppala puolustaa hyvin ja aseet on Virtakin tilanteessa. Alanko, Kuoppala ja kiekko keskialueelle. Sieltä Kantor levittää keskelle ja jokereilla vaihto pahasti kesken, joten miehiä hyökkäys päätyy riittää. Kuoppalalta kiekko suoraan katsomaan ja siitä 2 minuutin rangaistusta kun tarjotaan. Näin ainakin näyttäisi, kyllä se aivan suoraan meni Ismo Kuoppalalta, Tanskan mestarilta vuodelta 2003-2004 suoraan katsomoon. Eisberg oli Kuoppalan seuraaja. Kiekko katsomoon. Pelin viivyttäminen on Kuoppalan rangaistuksen syy ja jokereille ylivoima. Ja kyllähän tosiasia on se, että tästä pitää melkein maali napata, jos meinaa päästä vaikka 4-3 yhtäkkiä. Katsotaan. Kauppinen vetää ensimmäisen kudin. Matala hyvä laukaus. Brückler torjuu. Uudelleen Kauppiselle tarjotaan tilaa. Nyt tulee syöttö Leinolle. Leino ei pääse uimaan luukulle. Nyt pelaa puolustus hyvin ja mailalla siinä estetään tilanne. Ja sen jälkeen otetaan poikamaasta painia maalin edustalla. Kiekko on kuitenkin jokerin päädyssä. Ja Kauppinen lähtee hakemaan. Nyt oli hyvät tilanteet jokereilla tulla kavennukselle. Leino tuli tosi hyvin, mutta mä otan noin niin. Uudelleen tulee Leino todella hyvin. Kätää hyvällä. Omalla oivalluksellaan pikku spinning round ja veto lähtee, ei onnistu. Templeton, Kauppinen. Kauppinen panttaa laukaustaan, pitää kiekon alueella Laatikainen. Ylipäänä Kauppisen laukaus tulee. Santala on maskissa, sitten menee Laatikainen. Päätyy, nyt tulee kahdella ystä vastaan Blue. Sallinen, vielä tulee kolmaskin mies. Laatikainen on mukana. Alanko vetää itse, Purla torjuu. Olisiko voinut tehdä joku toisenlaisenkin ratkaisun? Jokerit tulee vastaiskuun. Leino toiseen puoleen, oistokas syöttö ja Brückler peittää uusi paikka. Ja Blues-puolustus selvittää, kyllähän mennään avoimin omin päästä päähän. Heijaa, mutta niin pitääkin tässä tilanteessa. Hirsovits kiekko viivalle, sieltä lähtee Ritalaukaus ja kiekko menee maaliin. Jokerit tulee peliin mukaan kaventaan 4-2, 42-57 Jani Rita maalin tekijänä. No peli on missä nimessä ohi, niin. Siinä lähtee kyllä todella napakka ranne. Brückler teki pari hyvää pelastusta aikaisemmin, mutta eikä hän tuolla maalille mitään voi. Mutta kysytään, olisiko Rami Alanko voinut tehdä jotain toisin. Niin hän olisi voinut 3-1 hyökkäyksessä antaa se kiekko hyökkäjille, syöttää sinne alas. Siinä olisi voinut tulla maali ja peli on 5-1. Ja nyt peli on 4-2. Ja nyt tulee se mielenkiintoinen hetki. Blues on lähes joka kerta oman maalin jälkeen ollut ihan pulassa seuraava vaihdo. Ja Jokerit on saanut maalipaikkaa. Nyt yllättävän hän heitti neloskentän. Mä olisin tässä tilanteessa heittänyt nyt kyllä jonkun hyökkäävän kentän, ottaen huomioon, että Blues on ollut aina hirveässä pulassa. Et jos se maalipaikka tulee, niin se tulee semmoiselle kaverille, ketä osaa tehdä niitä maaleja. Se oli Jani Ritalle pudotuspelien 5. maali. 4 syöttöpistettä, 9 tehopistettä nyt yhteensä Ritalla. Ja sen pitää jokeriliäkkiä ainakin ohuesti hengissä. 2 maalin takaa jo Blues tulee. Laatikainen ja nyt ei Bluesin pidä passivoitua, eikä Laatikainen passivoidu, vaan passittaa jokeripelaajan jäähypenkille. Se on nyt on Keller luukulla, Reimäkin tekee oman ratkaisun, Purla peittää etukulman, Jakko pysyy edelleen Kuoppalalla.
Kuoppalaaja viivalla lähtee itse vetämään ja kiekko kimpoilee korkeisiin lukemiin, mutta korkeutta ei lasketa vain maalit. 4:03 enää täynnä, 4-2. Tässä on hyvä yritys Lämältä. Katsoo hetken, huomaa, että siinä on väylä ja hyvä napakka yritys siinä, mutta Purula oli oikein sijoittunut ja peitti maalit. Ei siinä oikeastaan ollut ratkomista mennä sisään. Hirsovitsen Jokela tuohon Jokereiden kavennusmaaliin 4-2, näissä 42-57 ylivoimamaalin syöttäjiksi. Ja sitten Blues ylivoimaa, minuutti 14 jäljellä, Jalkanen siis jää penkillä ja siihen iskee erinomaisesti Jani Rita, maalin tekijä, pelaa vielä Leinolle, Leino tulee syvään, mutta Osala ottaa kiekon pois. Osala, joka siis jakaa nyt tulokkaiden SM-liigan playoff-pistepörssin kärkipaikkaa kaikkien aikojen tilastossa. 10 tehopisteellään ja aiemmin tuon on siis saavuttanut vuonna 1987 Janne Ojanen, kuten tuolta studiosta jo erinomaisesti haisteltiin ne tilastofaktoja esiin. Purla kiekko ränniin, Kantor, ei saa kiekko alueelta pois, vaan Heiskanen pistää paluupostin takaisin Jokerimaalin taakse. Sitten Kauppinen ja Kauppiselta varma purku keskialueelle, jossa on Laatikainen vastassa, sitten Viitaluoma keskialueella, ei saa Lehtoselle kiekkoa, Leino pyörähtää. Pelaa kiekon alakertaa Tuulolla, vaikka se hieman karkaa, hänen syöttönsä ei ole kyllä Tuulolla tarkoitettu, sitten Tuulo pitkälle syötölle Leinolle. Leino pyörähtää jälleen, viljelee nyt muutamia pyörähdyksiä, hänet tuupataan takaa kumoon Heiskasen toimesta. Ja edelleen kovaa taklauspeliä, mutta Kantor nappaa kiekon ja nyt pelaa Jokerit hyvää alivoimaa. Kiekko elää, sitä syötellään rauhallisesti ja tämä alivoima tapetaan loppuun. Ja 5 minuuttia täynnä pitkällä syötöllä löytyy vielä Clark Wilm laidasta kovaa taistelua ja näin on sitten Jalkanenkin takaisin jäällä. Jokerit kestää alivoiman ja maali takaa Benius, syöttö keskialueelle, Rajamäki ei sitä saa haltuunsa. Varis, Varikselta syöttö keskelle, nyt tulee Kuparisen paikkaan veto, mutta maskia ei ole kunnolla edessä ja Brückler. Hän aloitti huonosti nämä välijäräsarjat. Louhi Jokeri aloittajana aloittaa eteenpäin Sallista vastaan. Ja Jokerit ottaa kiekon, mutta vaikea syöttö viivalle. Kupariselle tulee hieman kiire, mutta ei tilanteeseen tuominenkaan ehdi. Ja Jokerin puolustus alakertaa Varis. Varikselta Haran syöttö keskialueelle. Varis, joka on tehnyt tässä liigan historiassa pudotuspeleissä eniten maaleja, 40 kappaletta. On jättänyt jälkeensä muun muassa Arto Javanaista. Kari Jalosta sitten, Ulbeck menee luukulle, siinä on paikka. Ja hyvä nosto on Lehtoselta ja mies vedetään sen jälkeen kylmäksi maalin eteen. Olisiko voinut Ulbeckille jopa syöttää maalin edustalla vielä? No mun mielestä, ehkä emme tiedä syötöstä, mutta tuossa oli nyt ehkä tuommoinen vähän taiteellinen yritys, mutta se voi olla ihan tämä äänistiedän puukäsi pakki, että hän oli nosto, mutta tässä Hirsovitsille pitää viheltää ilman muuta 2-2, että se meni kyllä nyt, menikö ohi tuomareilta vai onko yksinkertaisesti niin, että ei halunnut nähdä? Peli jännittävänä. Hyvä Lehtosen ratkaisu oli kuitenkin, yritti nostaa sinne ylähyllylle. Tilanteessa ennakkoluuloton ratkaisu, se ei tuota tulosta. 6 minuuttia täynnä, Laatikaisen matala laukaus, Purula torjuu sen maali taakse. Ja Jokerit lähtee uuteen nousuun, Jokela tulee alakerrasta. Kurki puolustukseen ei ehdi, mutta Laatikainen ehtii. Santala tulee Laatikaisen päälle, Stefanstalon rännissä heittää saman tien kiekon maalin eteen. Siellä ei Jokerin pelaajia ole ja Blues purkaa kiekon aina Purulalle asti. Kauppinen tulee Jokerin puolustukseen ja lähtee hakemaan uutta vauhtia. Tähän ensimmäisen kympin aikana, kun Jokerit saa vielä 3. maalin, niin tässähän on täysin sota käynnissä. Niin kuin se on totta kai tälläkin hetkellä, Bluesilla on toinen luistin himenen finaalin puolella Kärppiä vastaan, mutta vielä on matkaa. Jokerit sai sen tarvitsemansa kavennusmaalin heti tuohon erän alkuun ylivoimalla Jani Ritan ampumana. Ja nyt lisää haetaan keskialueen kautta. Wilm ampuu kiekon päätyyn. Rita menee ensimmäisenä tilanteeseen, sitten Wilm maalin taakse. Jani Rita on vapaana ja Jokerit tulee maalin päähän 47-03 ja näin se vai pakka sekoittuu ja muuttuu. Olisitko uskonut, että näinhän tässä tullaan menemään 7 minuuttia. Jokerit on iskenyt 2 maalia ja tullut peliin mukaan. No en mä välttämättä usko, että näin nopeasti olisi tullut, mutta kyllä mä tiesin, että 4-1 peli, niin se ei ole missään nimessä ohi. Rita löytää maali hyväksi nyt niin ratkaiseva aikaa, että tässä huomenta Jani teki yhden maalin, niin miten itseluottamus on kasvanut. Jani on sinne pelaaja, millä helposti kun maali ei tule, niin itseluottamus häviää, mutta nyt se on kohdallaan. Ja nyt ollaan vähän niin kuin semmoisessa tilanteessa. 3 Blues-miehen keskeltä Rita tuikkaa, siinä tuli kyllä totaalinen merkkausvirhe. Nyt ollaan vähän siinä tilanteessa,
seitsemännes pelissä muutenkin, että tota noin niin takaa tulee joku lähelle ja rinnalle ja sitten rupeaa jännittämään toista, niin nyt tähän niin tässä pelisisällä vähän sama tilanne, että sai johdat 4-1, tai Espoo johtaa 4-1 ja nyt yhtäkkiä onkin 4-3, niin me ollaan vähän samanlaisessa tilanteessa nyt, että tämä Espoolle uusi tilanne tämän pelin sisällä, että nyt noin Jokereilla on nyt momentum. Ja Jokerit tulee ja lähtee käyttämään sitä momentumiaan. Rita on nyt kuuma mies, hän painii jälleen päädyssä. Nyt ei potku riitä ja Blues tulee ja toista kaistaa. Keller, pieni jättö ja veto lähtee. Mene ohi maalista. Ulbeck on kovissa piideissä. Jokerit tulee keskialueen kautta. Rita vetää ranteella. Tällä kertaa Brückler kilpikädellä ja pudottaa eteen, mutta kurki on paikalla. Kiekko tulee keskialueelle ja tällä hetkellä näyttää siltä, että Bluesin rivit ovat pahasti sekaisin. Joo, totta kai sokkihoito on hieman tullut. Joo, nyt tota noin, niin kysytään kyllä plusjoukkoilta nimenomaan sitä mentaalista vahvuutta ja Brückleriltä. Nyt tota noin, niin Jokerit toimittaa vielä monta kertaa kiekon tuonne maalille tämän pelin aikana. Ja Brückler oli vielä monta torjuntaa ja laita varmaan tilanteessa. Äsken tuossa koukkasi kiekko jo niin helposti laukaukset eteen, että tässä nyt vähän varmaan matikastakin jännittää tuo vaihtoaitiossa, että mitä tässä tulee käymään. No se on hyvä SM Liiga -slogan ihan tälle kaudelle, oli draamaa ja rytinää ja sitä jälleen tarjoillaan, vaikka näyttää, että peli on kolmanteen erään selvä, niin Jokerit tekee tästä pelin ja tulee taistelemaan finaalipaikasta, mikä kuuluu erinomaisen kiekkoottelun tunnelmaan. Heiskanen taistelee ilman kypärää. Bus tulee keskialueelle ja hyvin lähtee jälleen. Rajamäki liikkeelle, Sallinen on pihdeessä, Rajamäki uudelleen, Osala tulisi, hiipisi sinne takakulmalle, mutta sinne kiekko ei koskaan tule, sen ottaa Hirsovic. Jokeri puolustukseen ja sieltä keskialueen heitto suoraan Osala hanskaan. Osala painaa alueelle, vetää estettynä laukauksen, joka menee ohi maalista. Lehtonen lähtee karvaamaan, mutta Jokeri tulee kiekon kanssa omalta alueelta. Leino. Leinolta seutto Santalalle. Santala tarjoilee Leinolle takaisin huolimattoman syötän. Ja Blues iskee vastaan Osalan. Ottaa Viitaluoma mukaansa, Osalan oma ratkaisu ja Puurula torjuu hanskalla. Ja Santala epätyyppinen huono syöttö siihen Leinolle ja mistä lähti tämä Osala vastahyökkäys. Rita on kuitenkin ottanut kolmannessa erässä kahden maalin verran vastuuta ja tuonut Jokerit kuvioihin mukaan. Sitten tulee Kellerin hyvä laukaus etukulmaan. Puurula torjuu kilpikädellään. Ja Jokela taistelee puolustuksessa. Keller painaa kuitenkin kärppänä perään. Kiekko Jokerin puolustukseen ja sieltä helsinkiläiset lähtevät rakentamaan uutta iskua keskialueelle, joka on tukossa. Kauppinen, Ulbeck ahdistaa, Virta. Ims tulee nyt karvaamaan, hyvin pelataan Kauppiselle eteen, mutta hieman menee pitkäksi suoraan Laatikaiselle. Laatikainen haparoi, Kauppinen on päästä väliin, sitten Kurki joutuu puolustamaan. Nyt olisi maali edessä, jälleen Rita vapaana, hän naputtaa jo sieltä, että kiekkoa tänne. Nyt on Lapa kuumana ja uudelleen tulee, nyt Kurki pääsee eteen, rystylaukaus lähtee vielä ja kiekko elää ilmassa. Wilm taistelee, mutta Pasi Tuominen ottaa kiekon, tulee alueelle sisään. Tulee kahden miehen välistä, mutta ajautuu kulmaan. Blues pitää kiekkoa päädyssä, se tulee keskialueen puolelle. Heiskanen. Gustafsson hänen pakkiparinaan. Heiskanen suojaa hyvin kiekkoa, tekee isoa työtä. Santeri Heiskanen, joka on pelannut kaikissa pääkaupunkiseudun joukkueissa, eli IFK:ssa, Jokereissa ja nyt Bluesissa. Ja liigauralle mahtuu myöskin Lahden peli kanssa seurana. Heiskanen on hän on mun mielestä kans isoin peleen mies, että se ei kylmää kaveria. Hänellä on niin hyvä itseluottamus, että on tässäkin ottelu tietysti paljon onnistui Bluesin puolella, mutta hän on esimerkiksi yksi niistä. Kiekko pomppii keskialueella. Leino nyt alueelle sisään. Kaltava on mukana. Leino konttaa ratkaisevassa hetkessä. Tuomareita hetkiä. Seitsemäs välierä ottelu. Blues Jokerit. Kotijoukkue johtaa 4-3, mutta Jokerit on tullut kolmannessa erässä kahdella Jani Ritamaalilla vielä kuviin mukaan. Ja taisteluun finaalipaikasta. Ulbeck veto lähtee ohi maalista, menee Jokela puolustaa. Keller ei saa kiekkoa aika Heiskanen myöskään viivalta, mutta aktiivisesti tulee jälleen Ulbeck alakertaan avustamaan. Ja toimittaa kiekkoa Jokerin puolustukseen. Sen jälkeen korkeasta mailasta vihellys. Ja pelin sisälläkin niin Jokerit oli aivan varjo, mitä ne on tällä hetkellä taas. Kyllä se puhutaan taktiikasta ja kaikista. Ne on tietysti tärkeitä asioita, miten joukkue pelaa ja miten se mahdollistaa, miten pelaaja valmis. Mutta kyllä tämä sellainen tunne ja se usko, niin kyllä se on se, mistä täytyy lähteä. Et jos se sun niitä on niin se on aivan sama, millä tyylillä sä pelat. Et tässä huomataan, että Jokerit on saanut se usko, että nyt ollaankin lähellä ja tästä voidaan mennä ohi. Et kyllä mä sanon, että jos Jokerit tasoittaa, ja sitten tää on kyllä Jokereiden peli.
Siihen on matkaa kuitenkin vielä. Blues johtaa tällä hetkellä. 11.25 on pelattu ottelu kolmatta erää. Ja yleisöstäkin näyttää olevan hieman sellaista meininkiä, että ei jännitä yhtään. On ollut tuollainen odottava, väsynyt katse. Blueselle aloitus, voitto, kello pomppii maaliin. Ja sanottava paikka. Ja Rajamäki kiskaa sen kiekon edustalta maaliin. Osuu niinku paremmalle kaverille, että ollaan tiukassa paikassa, niin Rajamäki raataa ja painaa. Ja siinä on eniten töitä tekevä kaveri tällä hetkellä varmaan koko SM-liigassa. Kuinka Rajamäki jää noin vapaaksi siihen maalin eteen? Aloitusvoitto. Hän pyörähtää kuparin sieltä. Nytkin kehuttu kuparinen. Hän pyörähtää kuparin sieltä irti, mutta veto ei ole mitenkään hyvä tosta kohdasta, että siinä ehkä jos olisi Purula pystynyt pitämään katseen kiekossa, niin olisi pystynyt torjumaan sen. Kurki ja Sallinen maalin syöttäjät. No, sieltä nuoret pelaajat siihen vielä. Ja edelleen vastuuta tulee hänen luorille. Se on maalintekijä Rajamäelle. Toinen maali pudotuspeleissä ja toinen maali myöskin tänään. Joten Rajamäki on tullut sillä sotakirveellä tähän otteluun, mitä tarvitaan. Ja on se taistelun ruumiillistuma, niin kuin tässä on monesti jo sanottu. Nyt on Jokerit jälleen kahden maalin taka-ajossa. Ja hyvä kiri kolmannen erän alkuun. Näyttää jälleen lipuvan kuin hiekka rannalla käsistä. Vaikka hiekkaranta tässä ei tämäkään ottelun jälkeen kutsu, vaikka Jokerit hävii, niin tämän pronssiottelu on edessä. Mutta siihenkin on vielä matkaa 8 minuuttia. Ja Jokerit on näyttänyt, että maaleja pystytään tekemään. Joten vieläkin se on mahdollista, mutta tie on jälleen mutkaisempi. Wilm kiekko päätyy. Brückler ei lähde haistelemaan maalin taakse. Kovaa mennään. Alanko päätyy. Kuoppala purkaa. Ja purkaa vain nyt kiekkoa pois. Ja tosta, että Rajamäki teki maalin. Totta kai se on aivan sama, kuka sen tekee, niin se on niitä hengennostajia pelaajia. Niin siinä on helppo tuon sen nuoren pelaajan tulla ja istua saman tien koko paino. Sitä tarvitse katella ja kunnioittaa ketään sen enempää. Että plus se on semmoista joukkueen voimaa, mikä helpottaa nuorten pelaajien sisäajoa ja korvaavien pelaajien, loukkaantuneiden korvaavien pelaajien pelaamista. Varis pitää kiekkoa laidassa, heittää sen ränniin. Viitaluoma ehtii tilanteeseen ensimmäisenä, ajaa kiekko keskialueelle. Ja sieltä lähtee Osala, ottaa Viitaluoman mukaan. Viitaluoma kiertää, Hirsovitsilla on vähän vaikeuksia. Pieni virveli kainaloa, mutta Viitaluoma pitää kiekon edelleen. Kuoppala liukuu takaa, kiekko pomppii maalille. Sitä ei saa Blues-pelaajat, joten Jokerit käynnistää hyökkäyksen Hirsovitsin jättö. Louhi tulee pienellä haastoilla tuonne alueelle sisään, menettää kiekon. Ja Blues pistää sen jälleen Jokerialueelle, josta Kauppinen lähtee vauhtia hakemaan. Kauppinen maalin takana, pelannut erinomaiset pudotuspelit. 5 maalia, 12 syöttöä, eli 17 tehopistettä puolustaja Kauppiselle. Sitten virtaa alueelle sisään, mutta aktiivisemmat pelaajat ovat liukuneet jo. Paitsi on ja sen toteaa pomppivana, se menee päätyyn, kurkipuolustukseen ensimmäisenä. Sitten Ulbeck, Kauppinen tulee päätyyn ja heittäytyy sinne kiekon eteen. Ulbeck vetää rystyllä, vetää suoraan viivaan. Sieltä Wilm liikuttaa kiekkoa, saa sen uudelleen, matala hyvä laukaus lähtee tulisesti. Clark Wilmiltä menee ohi maalista uudelleen, Brückler torjuu kiekon maalin taakse. Kurki maalin takana puolustamaan, Laatikainen tulee avustamaan ja ottaa kiekon. Keller katselee, mistä kiekko tulee sillä takaa hänelle keskialueelle. Blues vaihtaa miehiä ja Keller heittää kiekon päätyyn ja polkee myöskin itse vaihtoon. 14.40 täynnä ja Blues johtaa 2 maalilla 5-3 ja on vahvasti matkalla finaaliin Kärppiä vastaan. Jokela. Kiekko keskialueen kautta. Tim Stapleton, häneltä odotetaan myöskin ratkaisuja, puikkaa sieltä Gustafssonin jaloista ja kainalosta läpi pienen kokonsa ansiosta. Sitten Hirsovits, pieni jättö, epäonnistuu uudelleen maalin taakse. Leinolle Santala maalin edessä. Osala pitää miestä sen verran piideessä, että Santala ei onnistu. Siinä oli Jokereelta sitten jälleen pientä viritystä ja yritystä. Ei ole. Mies on oikeastaan kuruttanut tasoa eniten ylivoimasti näistä Jokeripelaajista. Että täällä on monet taistellut hyvin, mutta Stapleton on läheskään sillä tasolla, mitä hän on ollut muissa peleissä. Tuulola alakerrasta pitkällä syötällä. Pieni jättö Stapletonilta heti kun haukutaan. Santala vetää kuitenkin Arto Laatikaista päin. Ja kiekko tulee alakerrastaan. Hirsovits laittaa Tuulolalle. Tuulola heittää kiekko päätyy Brücklerille. Brückler
puuttuu peliin. Se saustuu kiekkoon sitten Leino maalin takana. Yrittää jättää. Tuominen tulee alakertaan. Sitten lähtee Sallinen täyteen vauhtiin. Polkee keskialueen yli. Hirsovits on vastassa. Sallinen hakee itse hyvän laukauksen saa aikaan. Ja Purula on todellisissa vaikeuksissa. Ja rangaistus sieltä Kuoppalalle viivaa. Kuoppala virittää vetonsa. Ei ole maskia. Ja Purula näyttää, että edelleen täällä päässä ollaan ainakin hereillä. Ja nappaa kiekon hanskaansa. No Santala jäähystä vielä. Että missä nimessä tuommoista ei voisi ottaa. Mutta tietysti vähän puolusta Santalaa siinä kyllä. Että jos hän nyt pelaa kipenä ja väsyneenä ja sitten kun me ei nähty sitä tilannetta, mitä Rajamäki teki, että jos siinä on tullut vähän vielä koettua vääryyttä, niin se yksinkertaisesti voi mennä niin yksin kuppinurin, niin kuin me jokainen tiedetään, että joskus se voi mennä. Mutta on todella huono paikka mennä kuppinurin. Se on aivan täysin totuus. Keskialueelle Jokerit tulee nyt alivoimaisenakin. Stapleton painaa alueelle sisään. Heittää toiselle puolelle Rystylätö, jonne tulee Jokela korkean mailan kanssa ja sen huomaavat myöskin tuomarit. Osala käy vielä varmuudeksi taklaamassa Jokelaa. Ja sitten ollaan niin kuin menee niin Santala ihoallekin, että Santala on kakkosella. Että ihan ensin se niin merkittäviä juttuja, että Rajamäki pelaa kyllä suurta peliä. Suurta peliä on pelaamassa myöskin Espoo Blues ja menossa. Ensimmäistä kertaa seurahistoriassa finaaliin. Kuoppalan veto tulee maalille. Kenero siellä ohjaamassa. Purula torjuu. Ja jos Blues tämän voittaa, niin se varmistaa myöskin seurahistoriansa ensimmäisen mitallin, koska pronssiotteluista Bluesilla on kokemusta ja niistä tappioita. Sinänsä ihan hyvä veto Ikeltä, mutta se oli sen verran hiljainen lepakko, että voisi mennä Kuoppala itse vielä maskiinkin. Hyvä veto Ikeltä, ei sentään lähettänyt tekstiviestiä. Kuoppala uudestaan viivalle. Keller jatkaa maaliin, päätyy tuonne Eavesille. Keller, Eaves. Eaves pitää kiekkoa, Kuparinen puolustaa Kuoppala viivaan. Sitten Eaves. Keller maalin kulmalla, Eaves kaventaa koko ajan tuota Jokereiden neljältä. Sen jälkeen Kuparinen pääsee vähän väliin ja Purula sulkee kiekon 20. Mitä tapahtui vahinko, että Santala on yksi läpi, että nyt sen verran Kurki ja Laatikainen niin pitää mielessä, että siellä on Santala tulossa boksista. Siinä jää yksi kappale Osala Mailo ja Jokerin pelaajan kainaloon. Siitä ei tule mitään vihelyksiä. Viitaluoma maalin kulmalla pitää kiekon Sallinen maalin takaa. Kovaa tulee päälle Jokelaa. Kauppinen ottaa kiekon, mutta hieman polttaa lavassa. Brückler hakkaa mailaansa jäähän, että kohta sieltä Tommi Santala tulee jäälle takaisin. Jokerit tulee täysilukuiseksi ja viimeinen rypistys. 2 minuuttia alkaa. Kurki Savirran kimppuunsa. Tullo tulee myöskin ylös. Osala heittää kiekon keskialueelle. Sallinen vain purkaa päätyyn. Ja kyllähän Bluesin pitää nyt vain pelata fiksusti, niin tämä riittää. Joo, että nyt voi jo perutella. Nyt on 2 minuuttia. Ei nyt perutella, mutta jos aktiivista puolustuspeliä. Mutta Brückler pudottaa pahasti eteensä. Ja nämä ovat niitä tilanteita, mitä ei pitäisi tulla. Jokerit tulee viimeiseen iskuunsa. Kiekko viivaan. Leinoa tavoitellaan. Leino pyöräyttää kulmaan. Eaves puolustaa. Ja Jokerimaali on tyhjänä. Jokerit hakee kavennusmaaleja. 6-5 vastaan ilman maalivahtia. Hirsovits kiekko viivaan. Siinä on Tuulola. Tuulola ei pääse vetämään. Kähkönen oidessa. Hirsovits toiseen puoleen. Nyt tulee keskelle paikka. Siitä kääntyy. Santalan laukaus kääntyy ohi maalista. Edelleen Leino pitää kiekon alueella ja paine pysyy ilman maalivahtia. Jokerit hakee kavennuksia. Minuuttia 10 sekuntia. Leino pyöräyttää itsensä vapaaksi, mutta hyvin Heskanen taistelee. Hirsovits, Tuulola, sitten Leinolle. Leino virittelee kutia ja katsoo, että maskia tulee eteen, mutta Eaves pääsee väliin. 58 sekuntia Jokereilla aikaa. 5-3 Blues matkalla Kärppiä vastaan SM-liigan finaaliin vuonna 2008. On kyllä siellä heitti joku rantapallo jäälle jo, mutta se on ehkä vähän liian aikaista, että vielä malttaa se 58 sekuntia. Armeijassa sanottaisiin, että ennakointia ei näin. Otetaan uudet uusiksi. Nimenomaan, mutta tästä kyllä Brückner joutuu vielä hommiin. Mä tämmöisissä yleensä tilanteissa niin vielä takatulojoukkue saa todennäköisesti vielä hyvä maalipaikka ja mahdollisuuden. Että kyllä Brückner joutuu vielä hommiin. Kyllä on mitä nähty, että minuutissa maaleja 20 tehty. Että ei tässä vielä voi hengittää, mutta plussikaan. Hengittää pitää tietenkin, että nyt ihan käy huonosti, mutta ei voi olla liian löysästi liikkeellä.
Että puussa missään nimessä tulee löytetty liikkeen olemaankaan, mutta kaikki, kestää kaikki likoo vaan ja miehiä joka vedo eteen ja sitten toivoo, että ei tule maaleja ja aika kuluu heidän hyväksi. Espoolaiset elävät tällä hetkellä täysillä tunnelmassa mukana ja mikä on eläessä numerot 5-3 kotijoukkueelle ja matka finaaliin on todella lähellä, mutta Stapleton on varmasti toista mieltä. Kiekkoa maalille, siellä on miestä riittävästi, mutta Blues pystyy pistämään kiekon keskialueelle. Nyt on Viitaluoma paikka, tyhjä maali ja menee muutaman karvan verran ohi maalista. Tuo lopullinen niitti, Jokerit tulee vielä kertaalleen, tyhjä maali. Leinoa tavoitellaan, Leinoin kiekkoa saa haltuunsa, Blues purkaa keskialueelle. Sitten lähtee rajallakin karvaamaan ja siihen pääsee Stapleton viime hetkellä väliin. Lähellä on, että Erkki Rajamäki iske kypärätemppua tässä ottelussa, mutta vielä jää ilmaan 31 sekuntia. Siinä oli molempien joukkueiden numero 18 vastakkain, että Rajamäki yritti tehdä maalia ja Stapleton puolustaa. Et yleensä se on tullut toisinpäin, mutta tänään kyllä täytyy sanoa, että sininen 18 on ottanut kyllä semmoisen selkävoiton niin kuin kaikilla osa-alueilla tässä Jokereiden numero 18. Ja kyllä, koko sininen joukkue on ottanut selkävoiton Espoossa. Tullut 1-3 takaa jo asemista 7. välieräotteluun ja on pitämässä tilastoja edelleen yllä siinä, että aina kun 1-3 tappioasemasta on tultu tasoihin, niin tuo takaa tullut joukkue on myöskin sarjan voittanut. Se on 12 sekunnin päässä Bluesin historiallinen finaalipaikka. Kyllä nyt on eikä se enää kovin paljon vaan, niin kyllä siellä jo halaillaan siihen malliin, että homma alkaa olla selvä, mutta pelataan nyt kello vielä loppuun kuitenkin. No, nyt täytyy saada kerran vielä kiekko pois alueelta, niin sitten se on ihan vuorenvarma. Iis aloitukseen tökkää, se tulee Jokereille, viivalta lähtee laukaus, sitten Wilm, miestä on jälleen maali edessä, sivuverkkoihin pöllähtää, Iis pistää kiekon, ei tule keskialueelle, Stapleton, viimeisiä vetoja lähtee, ja nyt se on Espoossa summeri, sininen meri on valmis, Espoo Blues menee 7. huikeassa välieräkamppailussa, 4-3 voitoin finaaliin Kärppiä vastaan, ja finaalisarja pyörähtää käyntiin lauantaina Oulun Raksilassa, Kärpät on sunnuntaista asti valmistautunut finaaleihin, mutta Blues menee varmasti täynnä intoa itseluottamuksella, vaikka raskas sarja on takana, niin tuo finaalisarja. Peliä ja kysyi niin monta peliä pelattiin, että kyllä nyt voidaan sanoa parempi voitti, että Blues teki niin loistava pelin tähän näin, että ei voi muuta sanoa, onnitella espoolaisjoukkuetta. Ja tuli tähän otteluun todella valmiina. Kyllä, ja kausi jatkuu, mutta kyllä me voidaan niin kuin nyt jo sanoa, että mitä Espoossa, niin Espoossa Jussi Saloja päätti, että laitetaan vähän vähemmän rahaa joukkueeseen kuin ennen. Sitten jouduttiin oikeasti aidosti osaamisen kautta tekemään joukkueen, rakentamaan joukkueen omista, nuoria, hyviä hankintoja. Ja tässä tulos. Vähemmän käytetty rahaa, joukkue pelaa paremmin kuin ikinä ennen Espoossa. Nyt mennään tästä studioon. Näin se on. Jarna Espoo juhlii ja osoittaa suosiota ja tämä joukkue on nyt finaalipaikan, voidaan sanoa, että ansainnut. No kyllä. Joukkuehenki ja joukkuepelaaminen ja varmaan sitoutuminen tuossa joukkueessa ja tämä 7 peliin tuleminen valmiina ja he halusivat tätä enemmän kuin Jokerit. Tämä on hienoa suomalaiselle kiekolle ja espoolaiselle kiekolle. Tämä on ollut pitkä varmaa taivaa. Moni ihminen on tehnyt täällä paljon asioita. Jussi Salonen ja hänelle varmaan erittäin onnellinen päivä. Ja moni ihminen, jotka on tehnyt Espoon kiekon eteen hommia, niin tämä lämmittää sydäntä. Espoolainen yleisö seisoo. Mennään alas kuuntelemaan haastattelua. Hieno ottelu, hieno välieräsarja on takana ja Blues ensimmäistä kertaa seurahistoriassa finaaliin. Ensinnäkin onnittelut siitä, minkälaisia ajatuksia pääsi pöriin. No on hieno joukkue, erittäin hieno, hyvä olo ja täytyy muistaa, että tämä on yksi askel vasta kohti kultamitalia, joka meidän tavoite on. Että ensimmäinen, toinen porras on nyt otettu ja tässä vaiheessa haluankin kiittää joukkueen omistajaa siitä, että antaa meille mahdollisuuden kultamitaliin taistella siitä tänään. Ja
hienoa toimintaa organisaation puolelta urheilutoimenjohtaja, joka on tehnyt tämmöisen joukkueen ja muutenkin koko toimistoväki. Kiitos sinne päin koko valmennukselta ja tämä joukkue on hieno ja me mennään eteenpäin tästä, ei tässä sen kummempaa. Mikä ratkaisi tämän sarjan teille? Halu voittaa ratkaista viimeistään meille, että noi jätkät halusi niin paljon voittaa tätä sarjaa ja me elettiin vaikeita hetkiä tässäkin sarjassa ja edellisessä sarjassa ja noustiin vaikeuksien kautta voittoon ja antaa meille paljon voimaa tulevia koitoksia kohti. Kiitos ja onnea tulevaan. Kiitos. Näin Petri Matikainen, vielä kerran onnittelut Espoon Bluesille. Jokerit jatkaa matkansa pronssiotteluun Tapparaa vastaan. Me olemme lauantaina Oulussa ensimmäisessä finaaliottelussa Kärpät Blues. Siellä vierelläni istuu Marko Jantunen. Kiitoksia tästä illasta. Kiitoksia teille katsojat ja lauantaina palataan asiaan ensimmäisessä finaalissa. Näkemiin. Okay. Ja takana lemmin.